Want to speak real Finnish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at finnishpod101.com. Hei kaikki, minä olen Päivi. Kuten ympäri maailman, myös Suomessa uusi vuosi on yksi vuoden tärkeimmistä juhlista. Suomessa uuden vuoden juhlinta keskittyy pääasiassa uuden vuoden aattoon, eli joulukuun viimeiseen päivään. Uuden vuoden päivä, eli 1. tammikuuta, on yleinen vapaapäivä, jolloin monet rauhoittuvat kotona perheen keskuudessa. Tällä oppitunnilla puhumme hiukan siitä, miten suomalaiset juhlivat uutta vuotta. Tiedätkö, mitkä ruuat kuuluvat tyypillisesti suomalaiseen uuteen vuoteen? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Kaupat ja virastot menevät uuden vuoden aattona normaalia aikaisemmin kiinni, jonka jälkeen keskitytään alkavan vuoden juhlintaan. Suomalaiset rakastavat saunomista, joten sauna kuuluu usein myös uuden vuoden ohjelmaan. Uuden vuoden aattona syödään herkullisia ruokia ja keskiyöllä nostetaan maljat. Monet lähtevät juhlimaan uutta vuotta ravintoloihin ja klubeille. Arvokkaaseen uuden vuoden juhlintaan kuuluvat ooppera ja teatteri. Uuden vuoden aaton kohokohtiin kuuluvat tinojen valaminen ja ilotulitteet. Hevosen kengän muotoiset tinat sulatetaan kauhassa, minkä jälkeen sulanut tina tiputetaan lumeen tai veteen, missä se jähmettyy patsaaksi. Patsaan muodoista yritetään ennustaa vuoden tapahtumia. Esimerkiksi laivan muotoinen kappale voi ennustaa matkoja ja pitsimäinen pinta voi ennustaa rahaa. Ilotulitteet puolestaan ovat etenkin lasten mieleen. Suomessa ilotulitteita saakin ampua ainoastaan uuden vuoden aaton ja päivän välisenä aikana 6:00–2:00. Uuden vuoden päivänä kaupat ovat kiinni ja ihmiset viettävät vuoden 1. päivää rauhallisesti perheen kesken. Hyvä ruoka ja juoma kuuluvat myös uuden vuoden päivään. Suomen tasavallan presidentti pitää perinteisen uuden vuoden puheen, mikä lähetetään televisiosta suorana. Monet suomalaiset katsovat televisiosta myös Viinin filharmonikkojen uuden vuoden konsertin. Uutena vuotena monet tekevät myös lupauksia tulevalle vuodelle. Lupaukset liittyvät usein huonojen tapojen muuttamiseen, uusien harrastusten aloittamiseen tai tavoitteiden asettamiseen. Suomalaiset juhlivat uutta vuotta aiemmin kekrinä, sadonkorjuujuhlana, lokamarraskuussa. Tuolloin tulevaisuutta ennustettiin tinan valamisen sijasta heittämällä vihta saunan katolle tai heiniä kattoorsille. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, mitkä ruuat kuuluvat tyypillisesti suomalaiseen uuteen vuoteen? Uutena vuotena ei stressata ruuanlaitosta, vaan keskitytään helppoon ja herkulliseen ruokaan. Yllättävää kyllä, monien suomalaisten uuden vuoden pöytään kuuluvatkin ainakin perunasalaatti ja nakit. Juomana on tietysti kuohuviini tai champagne. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Miten sinä juhlit uutta vuotta? Teetkö uuden vuoden lupauksia? Jätä meille kommentti osoitteeseen finnishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Joulu on ikivanha juhla ja suomalaisille tärkeä osa vuotta. Suomessa joulunviettoon valmistaudutaan pitkään ja suurin juhlapäivä on jouluaatto 24. joulukuuta. Jouluun liittyy monia perinteitä. Tällä oppitunnilla opimme joitakin suomalaiseen jouluun liittyviä perinteitä. Tiedätkö, miten partiolaiset liittyvät suomalaiseen joulun odotukseen? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Suomalaiset valmistautuvat jouluun monin eri tavoin. Koti koristellaan kauniisti, esimerkiksi jouluaiheisilla tekstiileillä, koristeilla ja joulukukilla. Tyypillisiä joulukukkia ovat esimerkiksi joulutähti, hyasintti, tulppaanit ja jouluruusut. Joulukorttien lähettäminen ystäville ja sukulaisille on myös pitkä perinne. Suomessa lähetetäänkin joulukortteja vuosittain jopa 50 miljoonaa kappaletta. Joulun odotus kulminoituu jouluaattoon. Joulurauha julistetaan monissa kaupungeissa kello 12, milloin myös kaupat sulkevat ovensa. Kuuluisin on Turun joulurauhan julistus, joka esitetään myös televisiossa ja radiossa. Aattona käydään joulusaunassa, koristellaan joulukuusi, syödään joulupuuroa ja viedään kynttilöitä hautausmaalle. Illalla syödään runsas jouluateria ja jaetaan joululahjat. Monissa lapsiperheissä vierailee joulupukki.
Monet kristityt perheet käyvät varhaan joulupäivän aamuna juhlallisessa joulukirkossa. Entisaikaan kirkkoon kuljettiin hevosten vetämällä reellä. Joulupäivänä rauhoitutaan ja vietetään aikaa perheen kanssa ja jouluateria on päivän kohokohta. Suomalaiseen joulupöytään kuuluvia ruokia ovat muun muassa porkkana, lanttu ja perunalaatikot, erilaiset kalaruuat kuten kylmäsavustettu lohi, kraavilohi ja kraavisiika. Joulukinkkua tai kalkkunaa sekä rosollia ei sovi myöskään unohtaa. Jouluna syödään myös joulutorttuja ja piparkakkuja. Monien mielestä aito joulupukki asuu tietenkin Suomen Lapissa, Korvatunturilla. Hän vastaanottaa joka vuosi yli 700 000 kirjettä ympäri maailman. Eniten kirjeitä saapuu Isosta-Britanniasta, Puolasta, Italiasta, Suomesta ja Ranskasta. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, miten partiolaiset liittyvät suomalaiseen jouluun? Suomen partiolaiset toivat adventtikalenteriperinteen Ruotsista Suomeen. Kalenterin avulla lapset laskevat päiviä jouluun. Ensimmäinen partiolaisten kalenteri ilmestyi vuonna 1947 ja sen suunnitteli Ulla von Wendt. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Minkälaisia jouluperinteitä on sinun kotimaassasi? Entä oletko kirjoittanut kirjeitä joulupukille? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Vappu on erityisesti työväestön ja opiskelijoiden juhla, mutta samalla koko kansan ja kevään juhla. Varsinaisesti vappu on toukokuun ensimmäisenä päivänä, mutta sen juhliminen aloitetaan jo vappuaattona, 30. huhtikuuta. Ylioppilaat alkoivat juhlia vappua Suomessa 1800-luvulla. Tällä kertaa selvitämme, mitä hauskoja tapoja liittyy suomalaiseen vapunviettoon. Tiedätkö, miten haalarit liittyvät opiskelijoiden vappuun? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Vappuun kuuluvat sekä vapun aatto että vapun päivä. Opiskelijat alkoivat juhlia vappua jo vappuaattona vappupäivän sijaan 1920-luvulta alkaen. Vappuaaton kuuluisin tapahtuma on Helsingissä Haavis Amandan suihkulähteellä tapahtuva mantan lakitus. Kuvanveistäjä Ville Valgrenin suunnittelma patsas saa päähänsä ylioppilaslakin opiskelijoiden toimesta kello 18. Tästä hetkestä alkaen vapun katsotaan virallisesti alkaneeksi. Tapa on jatkunut jo lähes 100 vuotta. Vappuna ylioppilaaksi päässeet pitävät päässään valkoista ylioppilaslakkia ja teknilliseen yliopistoon päässeet sonnustautuvat puolestaan teekkarilakkiin eli tupsulliseen valkolakkiin. Monet koristautuvat myös serpentiinein ja naamarein. Myös vappuhuiskat ja ilmapallot kuuluvat katukuvaan vappuna ja erityisesti piirroshahmojen muotoiset värikkäät ilmapallot ovat lasten suosikkeja. Vapunpäivän ohjelmaan kuuluu perinteinen vappupiknik. Kuuluisen vappupiknik tapahtuu Helsingin Ullanlinnan mäellä kaivopuistossa, minne ihmiset kokoontuvat jo aamuvarhain juomineen ja ruokineen. Jotkut tuovat mukanaan myös huonekaluja, vilttejä ja soittimia. Ylioppilaskunnan laulajat ja teekkariorkesteri esiintyvät puistossa sekä ylioppilaskuntien edustajat pitävät puheita. Vappuna nautitaan erityisesti kuohuviiniä, itse tehtyä simaa, munkkeja, tippaleipiä, nakkeja ja silliä. Vappuun kuuluvat myös vappumarssit ja puheet. Vappu näkyy myös Suomen kartalla, sillä Suomesta löytyy paikkoja nimeltä Vappu, Kevät ja Kuohuvainen sekä tiet nimeltä Ylioppilastie ja Serpentiinitie. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, miten haalarit liittyvät opiskelijoiden vappuun? Vappuna sää voi vaihdella helteistä räntäsateeseen. Opiskelijat ovatkin alkaneet pukeutua erityisesti vappuna oppilaskuntansa väriä edustaviin haalareihin. Ruotsista omaksuttu tapa levisi teekkarien toimesta Suomeen 1970-luvulla. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Juhlitaanko kevättä vapun tapaan sinun kotimaassasi? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Erityinen juhla suomalaisille on kesäkuun lopulla vietettävä juhannus.
Juhannus on valon ja keskikesän juhla, jota on alunperin vietetty suomalaisten muinaisuskonnon juhlana. Kristilliset kirkkokunnat viettävät juhannusta Johannes Kastajan syntymäpäivänä, missä tulee nimi Juhannus. Tällä oppitunnilla opimme, minkälaisia tapoja liittyy suomalaiseen juhannukseen. Tiedätkö, miksi juhannusyönä kerätään kukkia tai tuijotellaan alasti lähteeseen? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Juhannusta vietetään vuoden valoisimpana ajankohtana ja Suomessa on kesällä öisinkin valoisaa. Valoisista kesäöistä käytetäänkin nimitystä yötön yö. Juhannusta juhlitaan juhannusaattona sekä juhannuspäivänä, joka on aina kesäkuun 20.–26. päivien välille osuva lauantai. Monien suomalaisten perinteeseen kuuluu viettää juhannus kesämökeillä järvien rannoilla, joten kaupungeissa onkin juhannuksen aikaan hyvin hiljaista. Myös juhannusfestivaalit ja konsertit ovat suosittuja etenkin nuorten keskuudessa. Juhannusperinteisiin kuuluu juhannussauna tuoreiden saunavihtojen kera sekä pulahtaminen järveen. Koti, sauna ja soutuvene saatetaan koristella koivunnoksin ja luonnonkukin, ja ruotsinkielisillä alueilla saatetaan pystyttää juhannussalko. Juhannuksena syödään ja juodaan hyvin, etenkin grillaaminen on suosittua. Tärkeä hetki juhannuksena on juhannuskokon sytyttäminen keskiyön tienoilla. Kokko on yleensä pystytetty järven rantaan, ja sen äärellä valvotaan seurustellen ja tunnelmoiden pitkällä yöhön, joskus aamuun saakka. Juhannusta vietettiin Suomessa alunperin suomalaisten muinaisjumalan ukon juhlana, sadon ja hedelmällisyyden varmistamiseksi. Tältä ajalta jäänteitä ovat myös leikkimieliset juhannustaijat, joiden tarkoitus on varmistaa tuleva sato ja naimaonni tai ennustaa tuleva puolisa. Juhannushäiden viettäminen oli myös ennen suosittua, mutta nykyään tapa on jo harvinaisempi. Juhannuksen viettoon kuuluu monilla myös romanttiset juhannustanssit. Tanssilavoille kokoontuu tällöin runsaasti ihmisiä tanssimaan lavatansseja, kuten valssia, humppaa, tangoa, foksia tai jenkkaa. Juhannusta on nimitetty myös ukon juhlaksi, mittumaariksi, mettumaariksi ja messumaariksi. Mittu, mettu ja messumaari nimet ovat lainasanoja ruotsinkielisestä midsommar, eli keskikesäsanasta. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, miksi juhannusyönä kerätään kukkia tai tuijotellaan alasti lähteeseen? Juhannustaijat liittyvät juhannusyöhön. Kun kerää 7 erilaista kukkaa ja laittaa ne tyynyn alle, näkee tulevan puolisonsa kuvan unessa. Kun taas tuijottelee lähteeseen alasti, puolison kuvan pitäisi näkyä kuvajaisena veden pinnassa. Erilaisia taikoja on runsaasti. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Oletko koskaan kokeillut juhannustaikoja? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Suomen itsenäisyyspäivää vietetään 6. joulukuuta. Suomi itsenäistyi vuonna 1917. Itsenäistä Suomea edelsi Suomen suuriruhtinaskunta, joka oli itsehallinnollinen osa Venäjän keisarikuntaa. Nykyään itsenäisyyspäivä on juhlallinen päivä, johon liittyy paljon perinteitä. Tällä kertaa tarkastelemme, mitä tapoja liittyy Suomen itsenäisyyspäivän viettoon. Tiedätkö, milloin pidettiin ensimmäiset Suomen tasavallan presidentin järjestämät itsenäisyyspäivän juhlat? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Itsenäisyyspäivän aamuna Suomen lippu nostetaan juhlallisesti salkoon. Helsingin tuomionkirkossa pidetään yleiskristillinen juhlajumalan palvelus, johon osallistuvat muun muassa Suomen tasavallan presidentit, valtioneuvosto sekä kansanedustajat. Monet vierailevat sankarihaudoilla muistamassa sodissa kaatuneita. Yliopistokaupunkien ylioppilaat järjestävät soihtukulkueita ja vierailevat haudoilla. Helsingissä kulkue päättyy Senaatin torille, missä pidetään ulkoilmajuhla. Juhlassa pidetään puheita ja akateemiset mieskuorot laulavat isänmaallisia lauluja. Puolustusvoimat järjestävät vuosittain valtakunnallisen itsenäisyyspäivän paraatin eri kaupungeissa. Se on suuri sotilasparaati, jossa marssivat eri osastot ajoneuvoineen ja panssarivaunuineen. Paraatiin liittyy yleensä myös Suomen ilmavoimien ylilento. Helsingissä vähävaraisille järjestetään oma itsenäisyyspäivän juhla, missä he saavat ilmaisen lounaan ja vaateavustuksia.
Televisiossa näytetään vuosittain Edvin Laineen ohjaama elokuva Tuntematon sotilas, joka kertoo Suomen ja Neuvostoliiton välisestä jatkosodasta. Kodeissa itsenäisyyspäivää vietetään rauhallisesti, mutta juhlallisesti. Ikkunoille sytytetään 2 sinivalkoista kynttilää juhlistamaan itsenäisyyttä. Perheessä syödään juhlaruokaa ja seurataan itsenäisyyspäivän juhlallisuuksia televisiosta. Illan kohokohta on suorana televisioitu itsenäisyyspäivän vastaanotto presidentin linnasta. Linnan juhliin kutsutaan Suomen kuuluisimpia ja ansioituneimpia ihmisiä, eri maiden suurlähettiläitä ja valikoitu joukko tavallisia kansalaisia. Presidentin linnaan kutsutut naiset panostavat iltapukuihinsa ja niiden arvostelu on monille suosittu itsenäisyyspäivän ajanviete. Presidentin linnan itsenäisyyspäivän juhliin kutsutaan noin 1800 vierasta. Heistä jokaiselle on varattu noin 10 suupalaa linnan juhlien herkkuja. Itsenäisyyspäivän juhlien kutsukortteihin liitetään nykyään siru, mihin on tallennettu kutsuttujen henkilötiedot. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, milloin pidettiin ensimmäiset Suomen tasavallan presidentin järjestämät itsenäisyyspäivän juhlat? Ensimmäiset itsenäisyyspäivän juhlat järjestettiin vuonna 1919, jolloin presidentti Ståhlbergin tytär Aino järjesti vaatimattoman vastaanoton 150 vieraalle. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Miten sinun kotimaassasi vietetään itsenäisyyspäivää? Jätä meille kommentti osoitteeseen finnishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Myös Suomessa maalis-huhtikuun vaihteessa vietettävä pääsiäinen on kristillisistä juhlista vanhin ja tärkein. Pääsiäistä vietetään kevään ensimmäistä täysikuuta seuraavana sunnuntaina, aikaisintaan 22. maaliskuuta ja viimeistään 25. huhtikuuta. Tällä oppitunnilla kerron, mitä erityispiirteitä liittyy pääsiäisen viettoon Suomessa. Tiedätkö, millä muilla nimillä kutsutaan pääsiäisviikkoa? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Pääsiäisenä juhlitaan Jeesuksen ylösnousemusta, mutta monet pääsiäiseen liittyvät suomalaiset perinteet ovat alun perin pakanallisia ja liittyvät valon lisääntymiseen luonnossa. Pääsiäisviikon tai toiselta nimeltään hiljaisen viikon aloittaa palmusunnuntai. Pääsiäiseen kuuluvia pyhäpäiviä ovat pitkäperjantai, pääsiäissunnuntai ja toinen pääsiäispäivä. Palmusunnuntaina lapset pukeutuvat pääsiäisnoidiksi ja lähtevät naapurustoon virpomaan mukanaan koristelemansa värikkäät pajunoksat. Virpoja toivottaa onnea ja terveyttä pajunoksia heiluttamalla ja lausumalla samaan aikaan virpomislorun. Palkaksi pienet noidat saavat yleensä suklaamunia tai muita makeisia. Koristellut pajunoksat symboloivat palmusunnuntain palmun lehviä ja kevään saapumista. Pajun kissoja ja koivunoksia laitetaan myös kodeissa maljakkoon esille sekä rairuohoa kasvatetaan kevään ja elämän juhlistamiseksi. Mämmi on kaikista perinteisin suomalainen pääsiäisherkku. Se on imellettyä makeaa ruispuuroa, joka valmistetaan ruismaltaasta ja ruisjauhoista. Mämmi tarjoillaan yleensä kuohukerman, maidon tai vaniljajäätelön kanssa. Passa puolestaan on rahkajälkiruoka, joka on levinnyt suomalaisten pääsiäispöytiin ortodoksien perinteestä. Pääsiäiseen kuuluvat myös pieniä leluja sisältävät suklaamunat ja pääsiäisrakeet. Suolaisia herkkuja ovat erilaiset lammas- ja kalaruuat, verimakkara ja uunijuusto. Aiemmin uskottiin, että juuri pääsiäisenä hyvät ja pahat voimat taistelevat keskenään, joten pääsiäislauantaina tai sitä seuraavana yönä sytytettiin suuria rovioita, pääsiäiskokkoja. Pääsiäiskokkojen uskottiin karkottavan noitia ja pahoja henkiä. Kokkoja sytytetään toisinaan vieläkin, erityisesti Pohjanmaalla. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, millä muilla nimillä kutsutaan pääsiäisviikkoa? Pääsiäisviikkoa kutsutaan myös nimillä hiljainen viikko tai piinaviikko, ja sen jokaiselle päivälle on olemassa erityinen nimi. Palmusunnuntai, malkamaanantai, tikkutiistai, kellokeskiviikko, kiiras torstai, pitkäperjantai, pääsiäislauantai, hiljainen lauantai tai lankalauantai, sukkasunnuntai eli pääsiäissunnuntai sekä toinen pääsiäispäivä.
Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Onko sinun kotimaassasi erityisiä pääsiäisperinteitä? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Äiti on kaikille tärkeä ja äitien päivää vietetään Suomessa keväällä toukokuun toisena sunnuntaina. Tänään kerron teille, mitä tapoja ja perinteitä kuuluu äitienpäivän viettoon Suomessa. Tiedätkö muita suomenkielisiä synonyymejä sanalle äiti? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Äitienpäivän viettäminen on omaksuttu Suomeen Yhdysvalloista. Ensimmäistä äitienpäivää vietettiin Suomessa vuonna 1918 kansakoulun opettaja ja kansanedustaja Vilho Reiman toimesta. Aluksi päivää vietettiin toukokuun kolmantena sunnuntaina, mutta vuodesta 1927 alkaen äitienpäivän vietto siirrettiin toukokuun toiselle sunnuntaille. Vuonna 1947 päivä vahvistettiin viralliseksi liputuspäiväksi. Monien perheiden perinteeseen kuuluu juhlavan aamiaisen valmistaminen äidille, joka saatetaan myös tarjoilla äidille vuoteeseen. Lapset herättävät äidin laulamalla ja ojentavat hänelle itse tehdyt äitienpäiväkortit ja lahjat sekä metsästä poimittuja tuoreita valkovuokkoja, äitienpäivän perinteisiä kukkia. Äitienpäivä on virallinen liputuspäivä ja Suomen siniristilippu liehuu saloissa aamu 8:00 ilta 9:ään saakka. Äitienpäivän vietto vaihtelee perheittäin, mutta äitienpäivä lounas ravintolassa kuuluu monien perheiden ohjelmaan. Mummojen, mummien ja isoäitien luona käyminen sekä sukupolvien yhteinen ajanvietto on myös yleinen tapa. Äitienpäivänä myös järjestetään erilaisia tapahtumia, kuten päiväkonsertteja tai näyttelyitä. Suomen tasavallan presidentti palkitsee äitienpäivänä kasvattajina ansioituneita äitejä Valkoisen ruusun ritarikunnan ensimmäisen luokan mitaleilla. Vuonna 2014 mitalin sai 35 äitiä. Valkovuokkojen kukinta riippuu vaihtelevasta kevätsäästä. Äitienpäivänä on yleensä jo lämmintä, mutta takatalvi saattaa yllättää. Vuonna 1995 lunta satoi koko päivän maan etelä- ja länsiosissa ja lämpötila kohosi vain +5 asteeseen. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö muita suomenkielisiä synonyymeja sanalle äiti? Äiti on monelle rakas, joten äiti-sanalle on ajan saatossa myös muodostunut monenlaisia muunnoksia, kuten äippä, äiskä, äitee, mamma, mami, mutsi, mude, mute, emo, mammo, mammu ja mammi. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Mitä kukkia sinä antaisit äideille? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Suomessa ja muualla Pohjoismaissa isänpäivää vietetään muusta maailmasta poiketen myöhään syksyllä, marraskuun toisena sunnuntaina. Tällä kertaa selvitämme, miten isänpäivää vietetään Suomessa. Tiedätkö, miksi isänpäivää vietetään Suomessa ja muissa Pohjoismaissa vasta syksyllä? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Isänpäivää vietetään isien kunniaksi ja muistoksi, ja Suomessa se on vakiintunut liputuspäivä. Isänpäivä on levinnyt Pohjoismaihin Yhdysvalloista vuonna 1949, ja suomalaiseen kalenteriin päivä merkittiin ensimmäisen kerran vuonna 1970. Isänpäivää vietetään samaan tapaan kuin äitienpäivää, joskaan ei yhtä juhlavasti, koska se on suhteellisen uusi päivä almanakassa. Isien rooli lasten kasvattajana on nykyään kuitenkin yhä merkittävämpi, joten myös isänpäivän merkitys on kasvanut. Isänpäivänä isä ja lapset viettävät yhdessä aikaa esimerkiksi leikkimällä tai vaikkapa käymällä huvipuistoissa, eläinpuistoissa, näyttelyissä tai elokuvissa. Myös isoisiä käydään tervehtimässä. Mikäli isä tai isoisä on kuollut, monet perheet menevät hautausmaalle ja sytyttävät kynttilän haudalle. Isänpäivänä lapset usein herättävät isän laulamalla ja ojentamalla hänelle itse tehdyt isänpäiväkortit. Isät saavat myös lahjoja, jotka ovat joskus itse tehtyjä, joskus kaupasta ostettuja. Kaupat aloittavat isänpäivämarkkinoinnin lokakuun puolella.
Suosittuja isänpäivälahjoja ovat muun muassa kirjat, pyjamat, sukat, solmiot, partavedet ja parranajakoneet. Isää myös hemmotellaan herkullisella aamiaisella, isän lempiruuilla ja mahdollisesti myös täytekakulla. Suomessa tuoreet isät voivat myös viettää isyysvapaata ja vastaanottaa valtiolta isyysrahaa. Lakia uudistettiin vuonna 2013 ja nyt isät voivat olla palkallisella tai palkattomalla isyysvapaalla 54 päivää ennen kuin lapsi täyttää 2 vuotta. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, miksi isänpäivää vietetään Suomessa ja muissa Pohjoismaissa vasta syksyllä? Ruotsalaiset kauppiaat ehdottivat vuonna 1949 muille Pohjoismaille, että marraskuun alkuun perustettaisiin isänpäivä vauhdittamaan kuun lopussa alkavaa joulukauppaa. Nykyään joulukauppa alkaa tosin jo lokakuussa. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Mikä on suosituin isänpäivälahja sinun kotimaassasi? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Loppiainen on kristillinen juhlapäivä, joka päättää joulun pyhät. Loppiaista vietetään 6. tammikuuta. Tänään puhun hiukan suomalaisesta loppiaisesta. Tiedätkö, miten taikuus liittyy suomalaisten loppiaiseen? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Loppiainen on jouluakin vanhempi kristillinen juhla. Sen vietto vakiintui jo 200-luvulla, jolloin sitä alun perin vietettiin Jeesuksen syntymäjuhlana. Varhaisella keskiajalla loppiaisen aiheeksi kuitenkin tuli kertomus Itämaan tietäjistä, jotka saapuivat osoittamaan kunnioitustaan vastasyntyneille Jeesukselle. Suomenkielinen nimi loppiainen on peräisin 1600-luvulta. Loppiainen on yleinen vapaapäivä Suomessa ja kaupat ovat yleensä tuona päivänä suljettuina. Loppiaisena joulukuusi kannetaan perinteiden mukaan ulos talosta. Monet syövät vielä kerran jouluruokia ja mikäli jouluksi on rakennettu piparkakkutalo, se saatetaan rikkoa ja syödä juuri loppiaisena. Joulukoristeet ja jouluvalot riisutaan pois ja asetellaan takaisin laatikoihinsa odottamaan seuraavaa joulua. Loppiainen viittaa nimellään jouluajan loppumiseen, sillä sen juuri on suomen kielen sanassa loppua. Suomalaisessa kansanperinteessä joulun aika on kuitenkin jatkunut nuutin päivään eli 13. tammikuuta saakka. Vanhojen lakien mukaan joulurauha kesti 20 päivää ja päättyi siten 13. tammikuuta. Tuolloin nuuttipukki, eli turkkiin, sarviin, tuohesta tai nahasta tehtyyn naamariin pukeutunut nuorukainen, saattoi ilmestyä ovelle ja kuvannollisesti hakea joulun pois. Loppiaisena tapahtuu paluu arkeen ja arkisiin ruokiin. Suomalaisilla onkin paljon loppiaiseen ja jouluruokiin liittyviä sanontoja, kuten kun loppiainen lopsahtaa, kaalikuppiin kopsahtaa. Sanonta kuvailee entisajalle tyypillisen arkiruuan, kaalin, palaamista ruokalautasille loppiaisen jälkeen. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, miten taikuus liittyy suomalaisten loppiaiseen? Ennen vanhaan alkaneen vuoden säätä ennustettiin loppiaisen säästä. Tästä kertovat esimerkiksi sananparret, loppiaisena on puoli talvenlunta satanut ja jos loppiaisena lumi peittää hiiren jäljet, niin ei tule lumesta puutetta. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Oletko koskaan tavannut nuuttipukkia? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Laskiainen on hauska juhla, jota vietetään 7 viikkoa ennen pääsiäistä. Laskiaiseen kuuluvat laskiaissunnuntai ja laskiaistiistai, joskin näistä laskiaistiistai on merkityksellisempi. Tällä oppitunnilla kerron teille laskiaisen hauskoista tavoista. Tiedätkö, miten naisten hiukset liittyvät laskiaiseen? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Laskiaista juhlittiin alun perin talven loppumisen ja lähestyvän pääsiäisen vuoksi. Laskiaistiistaista aloitettiin paasto, joten sitä ennen haluttiin juhlia ja herkutella. Paastoaminen ei ole enää kovin yleinen tapa. Laskiainen on aina helmi- tai maaliskuussa,
aikaisintaan 1. helmikuuta ja viimeistään 7. maaliskuuta. Laskiaissunnuntai ja tiistai eivät kuitenkaan ole liputuspäiviä ja kaupat ja virastot ovat auki normaalisti. Nykyään laskiainen on hauska kansanjuhla. Jossakin kaupungeissa järjestetään laskiaisrieha, johon kuuluvat mäenlasku sekä herkuttelu pannukakuilla, hernekeitolla ja laskiaispullilla. Onnekkaat pääsevät myös napakelkan kyytiin. Laskiaispullat ovat suuria, pehmeitä pullia, jotka on täytetty hillolla ja kermavaahdolla tai mantelimassalla. Suomalaisessa talonpoikaiskulttuurissa laskiaisen mäenlaskulla on ollut myös leikkimielinen, taikauskoinen merkitys. Mitä pidemmälle kelkka mäessä liukui, sitä paremmiksi ja pidemmiksi pellavat kasvoivat seuraavana vuonna. Perinteeseen liittyy vanha vuotuinen työrytmi. Pellavalankojen kehruu oli saatava valmiiksi laskiaiseen mennessä, jotta voitiin aloittaa kevään valua vaativa kankaiden kutominen. Laskiaisena ruuan tuli ennen vanhaan olla erittäin rasvaista, jotta turvattaisiin hyvä karjaonni. Entisaikaiset laskiaisherkut, kuten rasvarieskat, läskipannukakut ja siansorkat, eivät kuitenkaan enää houkuttele syöjiä. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, miten naisten hiukset liittyivät laskiaiseen? Naisten tuli laskiaisena pitää hiuksiaan auki ja harjata niitä usein, jotta saataisiin kauniita ja kiiltäviä pellavia. Laskiaiseen on ennen vanhaan liitetty lukuisia uskomuksia. Tämä on niistä yksi. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Kumpaa sinä laittaisit laskiaispullan väliin, mantelimassaa vai kermavaahtoa? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Lucian päivää vietetään 13. joulukuuta. Vuoden pimeimpään aikaan vietetty Lucian päivä tuo valoa talven keskelle. Tänään kerron teille Lucian päivän taustoista ja tavoista. Tiedätkö, mitä merkityksiä on Lucian nimellä? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Pyhä Lucia oli sokeiden ja näkövammaisten pyhimys, joka surmattiin uskonvainoissa vuonna 304. Lucian muistopäivä kuului alun perin katoliseen pyhimyskalenteriin, mutta on sittemmin siirtynyt ennen kaikkea ruotsinkielisen kulttuurin osaksi. Suomeen Lucia-juhla on saapunut Ruotsista. Uskotaan, että ensimmäinen suomalainen Lucia-juhla on järjestetty vuonna 1898. Tärkein osa Lucian päivää on virallisen Lucianeidon valinta. Suomessa Lucianeita valitaan sanomalehti Hufvudstadsbladetin ja terveysalan järjestön Folkhälsanin yhteistyöllä. Kuka tahansa voi tehdä ehdotuksia sopivista Lucia-ehdokkaista, joista tuomarista valitsee 10 finalistia. Ehdokkaan tulee olla vähintään 18-vuotias, kotikieleltään ruotsinkielinen ja lisäksi hänellä tulee olla hyvä lauluääni. Yleisön äänestämä suosikki kruunataan Suomen Luciaksi Helsingin tuomiokirkon portailla 13. joulukuuta. Koko Suomen Lucia on valittu vuodesta 1949 alkaen. Kruunaamisen jälkeen Lucianeito esiintyy tuomiokirkon portailla tonttujen kanssa ja kiertää kulkueineen Helsingin keskustassa. Myöhemmin hän vierailee laulamassa ja jakamassa Lucia-pullia sairaaloissa, vanhainkodeissa, lastenkodeissa ja vankiloissa. Lucia käy myös tervehtimässä tasavallan presidenttiä. Lucia-kulkueita järjestetään myös muilla Suomen paikkakunnilla ja monissa kouluissa valitaan oma Lucia-neito. Lucialla on yllään valkoinen pitkä mekko, punainen vyö ja päässään kynttiläkruunu. Pohjoismaiseen Lucia-perinteeseen liittyy Santa Lucia-niminen laulu, jota Lucia-neito ja hänen kuoronsa laulavat. Alkujaan sävelmä on italialainen. Kalastajien venelaulu kuvailee kuitenkin Lucianeidon sijaan merimaiseman kauneutta Santa Lucia-nimisessä satamakaupungin osassa. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, mitä merkityksiä on Lucian nimellä? Lucian nimi pohjautuu latinalaiseen sanaan lux, valo. Suomennettuna Lucian nimi voisikin siis olla valotar. Lucian päivää vietetään vuoden pimeimpään aikaan, jonka jälkeen päivät alkavat jälleen pidentyä. Lucia onkin vertauskuvallisesti valon tuoja, valon kantaja.
Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Onko Pyhän Lucian tarina tunnettu sinun kotimaassasi? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Pyhäinpäivä on kristillinen pyhimysten, marttyyrien ja vainojen muistopäivä, jonka juuret ovat keskiajalla. Tällä kertaa selvitämme, mitä perinteitä liittyy suomalaisten pyhäinpäivään. Tiedätkö, mitä ovat köyrimöröt, köyriättäret, kekripukit, kekrittäret ja runsauden haltijatar? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Alun perin pyhäinpäivää on vietetty 1. marraskuuta, mutta Suomessa sitä vietetään nykyään aina lauantaina, joka on aikaisintaan 31. lokakuuta tai viimeistään 6. marraskuuta. Pyhäinpäivän vietto siirtyi lauantaille vuodesta 1955 alkaen. Nykyisessä pyhäinpäivässä yhdistyy 2 keskiaikaista kirkollista juhlapäivää, kaikkien pyhiinpäivä ja kaikkien uskovien vainajien muistopäivä. Päivään liittyy myös muinaissuomalainen kekrijuhla. Suomalaisten vuosi vaihtui ennen vanhaan perinteisesti syksyllä, kun sato oli vasta korjattu ja syksyn työt saatu päätökseen. Tällöin juhlittiin kekrijuhlaa. Alun perin kekrijuhlalla ei ollut määrättyä ajankohtaa, vaan jokainen kylä ja talo on juhlinut sitä omaan tahtiin. 1800-luvulla kekrijuhla liitettiin kuitenkin osaksi kristillistä pyhäinpäivää ja muinaissuomalaiset perinteet sulautuivat yhteen kristinuskosta peräisin olevien merkityksien ja perinteiden kanssa. Monissa maissa pyhäinpäivää vietetään riehakkaana Halloween-juhlana, jolloin uskotaan vainoja henkien ja kummitusten olevan liikkeellä. Vanhoissa suomalaisissa kekrijuhlien uskomuksissa on samoja piirteitä. Halloween ei ole kuitenkaan karnevaalina kovinkaan merkityksellinen Suomessa, vaan pyhäinpäivää vietetään rauhallisesti ja hartaasti. Pyhäinpäivänä kirkoissa sytytetään kynttilä vuoden aikana menehtyneiden seurakuntalaisten muistoksi. Moni suomalainen käy myös sytyttämässä kynttilöitä ja viemässä talvikukkia, kuten kanervia, omaistensa haudoille. Pyhäinpäivään liittyi ennen paljon taikuutta. Talo siivottiin, sauna lämmitettiin ja ruoka pidettiin koko yön pöydässä, jotta myös tuonpuoleisen vieraat saisivat nauttia talon vieraan varaisuudesta. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, mitä ovat köyrimöröt, köyriättäret, kekripukit, kekrittäret ja runsauden haltijattäret? Entisajan kekrijuhlan aikaan kummejaisiksi naamioituneet hahmot kiersivät talosta taloon ja vaativat kestitystä. Miespuolisia hahmoja kutsuttiin köyrimöröiksi tai sarvekkaiksi kekripukeiksi ja naisia kutsuttiin köyriättäriksi, kekrittäriksi ja runsauden haltijattariksi. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Miten sinä vietät pyhäinpäivää? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Johan Ludvig Runeberg oli Suomen kansallisrunoilija. Runebergin päivää juhlitaan hänen syntymäpäivänään 5. helmikuuta. Tällä oppitunnilla kerron teille Johan Ludvig Runebergistä ja Runebergin päivästä. Tiedätkö, minkä muotoisia ovat Runebergin leivokset ja mitä ne sisältävät? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Johan Ludvig Runeberg oli suomenruotsalainen runoilija, kirjailija ja toimittaja, joka syntyi 5. helmikuuta vuonna 1804 ja menehtyi 6. toukokuuta vuonna 1877. Runeberg nousi Suomen kansallisrunoilijan asemaan jo elinaikanaan, sillä hänen tuotantonsa oli hyvin isänmaallista. Runebergin tunnetuin teos on Vänrikki Stålin tarinat. Teoksen avausrunosta sävellettiin myöhemmin Maamme laulu, eli Suomen kansallislaulu. Runeberg on saanut lukuisia kansallisia huomionosoituksia Runebergin päivän lisäksi. Runebergin koti Porvoon keskustassa on Suomen ensimmäinen kotimuseo. Lisäksi hänen kunniakseen on pystytetty useita muistopatsaita ja muistomerkkejä, sekä hänen mukaansa on nimetty lukuisia nimikkokatuja, aukioita ja puistoja. Esimerkiksi Helsingissä sijaitsee Runebergin katu ja Runebergin synnyinkaupungissa Pietarsaaressa sijaitsee Runebergin puisto. Yksi Suomen huomattavimmista kirjallisuuspalkinnoista, Runebergin palkinto,
on myös perustettu hänen kunniakseen. Runebergin päivä on vakiintunut liputuspäivä. Päivänä järjestetään myös kirjallisuusaiheisia tapahtumia esimerkiksi kirjakaupoissa ja kahviloissa. Tunnettu tapa juhlistaa Runebergin päivää on syödä Runebergin torttuja, makeita leivonnaisia, joiden kerrotaan olleen Runebergin herkkua. Leivonnaisia on yleensä saatavilla ruokakaupoista ja kahviloista tammikuusta alkaen aina Runebergin päivään saakka. Joissakin porvoolaisista kahviloista leivonnaisia on saatavilla ympäri vuoden. Myös Johan Ludvig Runebergin vaimo Fredrika Runeberg oli ansioitunut kirjailija. Hän oli ensimmäisiä suomalaisia historiallisen romaanin kirjoittajia. Romaanien lisäksi hän saavutti suosiota lyhyillä kertomuksillaan. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, minkä muotoisia ovat Runebergin leivokset ja mitä ne sisältävät? Kerrotaan, että Johan Ludvig Runebergin vaimo Fredrika Runeberg kehitteli leivoksen makeannälkäiselle miehelleen niistä aineista, mitä häneltä löytyi kaapista. Lierien muotoiset arrakkipunssilla tai rommilla maustetut tortut sisältävät vehnäjauhoja, korppujauhoja, keksimuruja ja manteleita, ja ne on koristeltu vadelmahillolla ja sokerikuorutuksella. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Kuka on tunnetuin kirjailija sinun kotimaassasi? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Ystävänpäivää on juhlittu ympäri maailmaa jo satojen vuosien ajan helmikuun 14. päivä. Suomessa ystävänpäivän vietto on kuitenkin suhteellisen uusi tapa, sillä suomalaiseen kalenteriin se on tullut vasta 1980-luvun lopulla. Tänään kerron teille ystävänpäivän tavoista Suomessa. Tiedätkö, mikä piirroshahmo on osaltaan vaikuttanut ystävänpäivän suosion kasvuun Suomessa? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Ystävänpäivä on epävirallinen juhlapäivä, joka on nykymuodossaan kotoisin Yhdysvalloista. Sen juuret ulottuvat kuitenkin syvälle historiaan, eurooppalaiseen kansanperinteeseen ja katoliseen pyhimystarustoon. Suomessa ystävänpäivä on juhlittu kuitenkin vasta 1980-luvulta lähtien. Kansainvälisistä tavoista poiketen suomalainen ystävänpäivä on nimensäkin mukaisesti ennen kaikkea ystävien muistamista ja huomioimista varten, vaikka myös rakastavaiset viettävät ystävänpäivää. Ystävänpäivänä suomalaiset muistavat ystäviään ystävänpäiväkorteilla ja pienillä lahjoilla. Ystävänpäivästä onkin muodostunut toiseksi suosituin korttien lähetyspäivä heti joulun jälkeen. Perinteisten postikorttien lisäksi lähetetään paljon sähköisiä kortteja ja tervehdyksiä. Ystäviä hemmotellaan myös lahjoilla, herkuilla ja kukilla. Ystävänpäivänä järjestetään erilaisia tapahtumia ympäri Suomea, jonne voi mennä ystävän tai rakastettunsa kanssa viettämään aikaa. Tapahtumien joukossa on ollut muun muassa konsertteja, seminaareja, liikuntatapahtumia ja tietysti rusettiluisteluita. Myös koulut saattavat järjestää rusettiluistelut ystävänpäivän lähestyessä. Ystävänpäivä on Suomessa saanut alkunsa Tampereen sydänyhdistyksen toimesta, joka yhdisti punaisten sydänten juhlan 1980-luvun alussa markkinointikampanjaansa. Suomen punainen risti puolestaan painatti ensimmäiset ystävänpäiväkortit. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, mikä piirroshahmo on osaltaan vaikuttanut ystävänpäivän suosion kasvuun Suomessa? Charles M. Schulzin luomassa Tenavat-sarjakuvassa suloinen ressukoira saa sadoittain sydämen kuvilla varustettuja kortteja. Sarjan hahmot olivat 80-luvulla suosittuja Suomessa. Suomen posti myös kampanjoi näkyvästi ystävänpäiväkorttien lähettämisen puolesta. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Lähetätkö sinä ystävänpäiväkortteja? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Kevään lopussa on koululaisten ja opiskelijoiden paljon odottama hetki. Koulujen päättäjäiset, kevätjuhlat ja valmistujaiset. Tänään opimme, mitä asioita liittyy suomalaisten valmistujaisjuhliin. Osaatko arvata, kuinka vanha on kevätjuhlissa perinteisesti laulettava suvivirsi? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa.
Suomen koululaiset ja opiskelijat päättävät koulun käynnin ja aloittavat kesälomat yleensä joko toukokuun lopussa tai kesäkuun alussa. Lukion tai ammattikoulun päättämiseen saakka opiskelijat osallistuvat yleensä koulujensa kevätjuhliin, mitkä pitävät sisällään musiikkiesityksiä, puheita sekä todistusten jaon. Kevätjuhlissa on myös perinteisesti laulettu suvivirsi, joka tosin on viime vuosina useilla paikkakunnilla muunnettu ei-uskonnolliseen suvilaulumuotoon. Erityisen merkittäviä ovat ylioppilaiden lakkiaiset ja ammattiin valmistujaiset. Valmistujaispäivä on nuorille juhlaa aamusta iltaan. Päivä aloitetaan juhlallisella seremonialla koululla, missä ylioppilaat saavat painaa päähänsä valkoisen ylioppilaslakin. Sukulaiset ja ystävät saapuvat koulun kevätjuhlan jälkeen nuoren kotiin juhlimaan. Nuorten ilta päättyy vielä opiskelijatovereiden seurassa rentoon, mutta juhlavaan iltajuhlaan. Juuri valmistuneita opiskelijoita hemmotellaan kukilla ja lahjoilla. Pitkävartiset ruusut ovat yleisimpiä onnittelukukkia. Suosituimpia lahjoja ylioppilaaksi tai ammattiin valmistuneelle ovat lahjakortit, rahashekit, korut ja kirjat. Ylioppilaaksi valmistuneet, yliopistoon pian lähtevät nuoret saavat myös usein lahjaksi taloustarvikkeita, kuten esimerkiksi liinavaatteita. Opiskelijat käyvät yleensä valmistumispäivänä valokuvassa valokuvastudiossa ja lähettävät kuvan kiitokseksi juhliin osallistuneille. Valkoista ylioppilaslakkia oli 1950-luvulle asti tapana pitää päässä koko yliopiston kesäloman ajan vapusta syyskuun loppuun. Nykyään lakkia käytetään kuitenkin lähinnä vain vappuna ja erilaisissa akateemisissa juhlissa. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Osaatko arvata, kuinka vanha on kevätjuhlissa perinteisesti laulettava suvivirsi? Suvivirren alkuperäinen ruotsinkielinen versio kirjoitettiin vuonna 1694 ja se suomennettiin vuonna 1700. Suomennosta on sittemmin uudistettu ja virrestä on myös tehty ei-uskonnollinen muunnelma, suvilaulu. Virrestä on myös versio stadin slangiksi. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Milloin sinun kotimaassasi aloitetaan koulujen kesälomat? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Puolustusvoimain lippujuhlan päivä on vuosittain 4. kesäkuuta vietettävä Suomen puolustusvoimien juhlapäivä ja virallinen liputuspäivä. Tänään kerron, mitä puolustusvoimain lippujuhlan päivä pitää sisällään. Tiedätkö, millä nimellä puolustusvoimain lippujuhlan päivä tunnettiin ennen? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Puolustusvoimain lippujuhlan päivää on vietetty nykyisellä paikallaan kesäkuussa vuodesta 1942 alkaen. Vastaavaa juhlaa vietettiin aikaisemmin toukokuussa vuosina 1919–1939 nimellä sotaväen lippujuhlan päivä. Aikaisemmalla juhlapäivällä muistettiin valkoisten joukkojen voittoa punaisista joukoista Suomen sisällissodassa vuonna 1918. Talvisodan jälkeen päivän nimi ja ajankohta haluttiin muuttaa kunnioittamaan kaikkien kaatuneiden muistoa ja korostamaan kansallista yhtenäisyyttä. Puolustusvoimain lippujuhlan päivänä presidentti jakaa ylennyksiä ja kunniamerkkejä puolustusvoimain piirissä. Juhlapäivän näyttävin osio on juhlava sotilasparaati, jonka paikkakunta vaihtelee vuosittain. Pääkaupungissa Helsingissä paraati järjestetään aina silloin, kun Suomen itsenäisyydestä tulee kuluneeksi tasan 5 tai 10 vuosia. Puolustusvoimien ylipäällikön ja komentajan vastaanottama valtakunnallinen paraati järjestettiin ensimmäisen kerran vuonna 1952 Helsingissä. Paraateissa nähdään jalkaväen lisäksi joukko sotilasajoneuvoja, hevosia sekä ilmavoimien Hornet- ja Hawk-hävittäjien ylilento. Tilaisuuden yhteyteen liittyy usein myös kalustoesittelyitä, taistelunäytöksiä ja kunnialaukauksia. Paraatin seuraaminen paikan päällä on erityisesti lapsiperheille elämys, mutta paraatia voi seurata myös televisiosta. Puolustusvoimain lippujuhlan paraatia elävöitetään myös historiallisella osuudella. Tässä osuudessa sotilaat ovat pukeutuneet historiallisiin sotilasunivormuihin ja liikkuvat historiallisilla kunnostetuilla ajoneuvoilla, polkupyörillä ja hevosilla. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen.
Tiedätkö, millä nimellä puolustusvoimien lippujuhlan päivä tunnettiin ennen? Puolustusvoimien lippujuhlaa juhlitaan marsalkka Mannerheimin syntymäpäivänä 4. kesäkuuta. Niinpä päivä tunnettiinkin ennen nimellä Suomen marsalkan syntymäpäivä. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Oletko sinä koskaan nähnyt sotilaallista juhlaparaatia? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Suomen kouluissa pidetään helmi-maaliskuun vaihteessa viikon mittainen talviloma. Talviloma tunnetaan myös nimellä hiihtoloma. Tänään opimme, miten suomalaiset koululaiset ja opiskelijat viettävät talvilomaa. Tiedätkö, mitkä lomakohteet ovat nykyään suosituimpia suomalaisten hiihtolomakohteita? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Talviloman historia ulottuu vuoteen 1926. Tuolloin voimistelun opettaja Santeri Hirvonen ehdotti julkisesti viikon mittaista hiihtolomaa lapsille vastapainoksi sisätiloissa työskentelemiselle. Lapset saisivat keväthangilla hiihtäessään ja ulkoillessaan raitista ilmaa ja energiaa opiskeluun. Hiihtoloma otettiin käyttöön kouluissa vuonna 1933. Nykyään talviloma järjestetään lähinnä peruskouluissa, lukioissa ja ammattikouluissa. Talviloman ajankohta vaihtelee maakunnittain. Lomat on porrastettu 3 viikolle, jotta vältettäisiin ruuhkahuiput erityisesti laskettelukeskuksissa. Pääsääntöisesti talvilomat ajoittuvat viikoille 8, 9 ja 10, alkaen Etelä-Suomesta viikolla 8 ja päättyen Lappiin viikolla 10. Nykyään hiihdon merkitys talvilomalla on vähentynyt, mutta edelleen hyvin monet hakeutuvat talviurheilun pariin talvilomalla. Laskettelu, lumilautailu, murtomaan hiihto, luistelu ja mäenlasku ovat suosittuja ajanvietteitä loman aikana. Monet perheet myös matkustavat lämpimiin lomakohteisiin tai vierailevat kotimaan kylpylöissä. Lasten vanhemmat eivät aina pääse töistä talvilomalle samaan aikaan lasten kanssa. Kaupungeissa järjestetäänkin lomien aikaan paljon aktiviteetteja lapsille, kuten hiihtokouluja, pelitapahtumia ja erilaisia kursseja. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, mitkä lomakohteet ovat nykyään suosituimpia suomalaisten hiihtolomakohteita? Suomen Lapin hiihtokeskuksen lisäksi lomalaisia houkuttelevat eniten Gran Canaria, Teneriffa, Thaimaan Phuket sekä Pariisin Disneyland. Gran Canarian ja Teneriffan suosiota selittää se, että ne ovat talvellakin lämpimiä kohteita ja aikaero niiden ja Suomen välillä on pieni. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Käytkö sinä talvella hiihtämässä? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Pikkujoulu, josta yleensä käytetään monikollista muotoa pikkujoulut, on ennen joulua järjestettävä vapaamuotoinen, jouluteemainen juhla, joita järjestävät yritykset, yhdistykset ja yhteisöt. Suomessa pikkujouluja vietetään eniten maailmassa. Tänään kerron teille suomalaisista pikkujouluista. Tiedätkö, miten manteli liittyy pikkujouluihin? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Pikkujouluna valmistaudutaan tulevaan jouluun. Varsinaisten pikkujoulujen järjestäminen alkoi vakiintua Suomessa 1930-luvulla, kun opiskelijoiden viettämät pikkujoulujuhlat levisivät muihinkin yhteisöihin. Kodeissa vietettävä pikkujoulu juontuu vanhasta tavasta, jonka mukaan tuomaan päivänä 21. joulukuuta sai alkaa maistelemaan joulua varten itse pantua olutta. Pikkujoulu oli kuitenkin alkujaan varsin viaton juhla, mutta juomatapojen vapautuminen 60-luvulta alkaen on liittänyt alkoholijuomat keskeiseksi osaksi nykyisiä pikkujouluja. Pikkujouluja vietetään kaikenlaisissa yhteisöissä, niin työpaikoilla, yhdistyksissä, kouluissa, päiväkodeissa kuin harrastuspiireissäkin. Pikkujouluilla on myös tärkeä merkitys erityisesti työyhteisöissä. Yritysten johdolla on ollut tapana kiittää työntekijöitään vuoden uurastuksesta pikkujouluissa ja pikkujoulujen katsotaan myös ylläpitävän yhteishenkeä yrityksissä. Pikkujouluissa on perinteisesti maisteltu ensimmäisen kerran jouluruokia, kuten riisipuuroa, piparkakkuja, joulutorttuja ja glögiä. Glögi on alkoholipitoinen maustettu juoma, jonka pohjana on hyvin usein punaviini. Mausteina ovat neilikka, kaneli ja inkivääri. Pikkujoulujen ohjelmaan kuuluu usein iloisten joululaulujen laulaminen, tanssiminen, joululeikit
ja joulupukin vierailu pikkujoululahjoineen. Juhlaan osallistujat tuovat yleensä mukanaan pienen nimettömän lahjapaketin, jotka joulupukki sitten jakaa juhlijoille sattumanvaraisessa järjestyksessä. Pikkujouluja juhlitaan jo lokakuun lopusta saakka, joten ravintoloiden varauslistat täyttyvätkin usein jo alkusyksystä. Yritykset juhlivat pikkujouluja myös viemällä työntekijänsä esimerkiksi teatteriin. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, miten manteli liittyy pikkujouluihin? Pikkujouluja kutsuttiin ennen puurojuhlaksi, jonka kohokohtana oli joulupuuron syöminen. Joulupuuron sekaan oli kätketty manteli ja jokaisen löysi puurolautaseltaan oli menossa pian naimisiin. Nykyään mantelin uskotaan leikkimielisesti tuovan onnea löytäjälleen. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Vietätkö sinä pikkujouluja? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Rapujuhlat kuuluvat suomalaiseen loppukesään, vaikkakin juhla on ruotsalaista perua. Rapujen syönti on kaikista yleisintä eteläisessä Suomessa. Tällä oppitunnilla kerron teille hauskoista rapujuhlista. Tiedätkö, millainen on kaikista helpoin ja nopein snapsilaulu? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Rapukausi alkaa Suomessa heinäkuun 21. päivä kello 12 ja jatkuu lokakuun loppuun saakka. Rapujuhlia järjestetään kuitenkin eniten elokuussa, kun illat ovat vielä lämpimiä ja leppeitä. Juhlia järjestetään puutarhoissa, terasseilla, mökeillä tai huviloilla, ja niihin kutsutaan hyviä ystäviä nauttimaan ravuista, hyvistä juomista ja rennosta yhdessäolosta. Rapuja on istutettu suomalaisiin vesiin ensimmäisen kerran jo myöhäisellä keskiajalla, 1500-luvun puolivälissä. Ravun syönnistä tuli erityisen muodikasta Pariisissa 1800-luvun puolivälissä, josta ilmiö levisi myös Suomeen saakka. Suomessa ravunpyynnin keskus on Kokemäenjoen vesistö läntisessä Etelä-Suomessa. Nykyisin rapuja pyydystetään vuosittain noin 3-5 miljoonaa yksilöä, ja Suomi onkin merkittävä jokirapujen maa, joskin lähes koko rapusaalis menee kotimaisille markkinoille. Keitetyt ravut tarjoillaan perinteisesti paahtoleivän, voin ja tillisilpun kera. Snapsit kuuluvat osaksi rapujuhlia, mutta niiden lisäksi juhlajuomina voidaan tarjoilla myös vishiä, olutta tai valkoviiniä. Rapujen lisäksi rapujuhlien menu sisältää usein esimerkiksi alkukeiton ja jälkiruuan. Rapuja varataan yleensä noin 8-15 kappaletta ruokailijaa kohden. Rapujuhlien tunnusväri on punainen. Punaisen lisäksi kattauksessa ja koristeluissa käytetään usein valkoista ja vihreää. Rapujuhlien vieraat sonnustautuvat ruokalappuihin, jotka sidotaan kaulan ympärille estämään vaatteiden likaantuminen. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, millainen on kaikista helpoin ja nopein snapsilaulu? Snapsilaulut kuuluvat ehdottomasti rapujuhliin. Kaikista helpoimmassa snapsilaulussa ei itse asiassa lauleta laisinkaan, vaan koputetaan pöytään 3 kertaa, lausutaan sisään ja juodaan snapsi pois. Tunnetuin snapsilaulu puolestaan on ruotsinkielinen Helangor. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Oletko sinä koskaan osallistunut rapujuhliin? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Seinäjoen tangomarkkinat on yksi Suomen suurimpia yleisöjuhlia, joka on vaikuttanut merkittävästi suomalaiseen viihdemusiikkiin. Tänään kerron teille Seinäjoen tangomarkkinoista ja tangon suosiosta Suomessa. Osaatko nimetä tunnetuimman ja rakastetuimman suomalaisen tangokappaleen? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Ensimmäiset tangomarkkinat järjestettiin Seinäjoella vuonna 1985. Tangomarkkinoille osallistui tuolloin noin 18 000 vierasta. Viime vuosina markkinoille on saapunut vuosittain yli 100 000 tangon ystävää. Tangomarkkinoiden yhteydessä järjestetään tangon sävellys- ja sanoituskilpailu sekä suosittu tangolaulukilpailu, jossa valitaan vuosittain tangokuningas ja tangokuningatar. Tangomarkkinat myös televisioidaan joka vuosi. Tangomarkkinoilla on tangoa rakastaville suomalaisille monenlaista ohjelmaa.
Laulu- ja sävellyskilpailuiden lisäksi vieraat voivat seurata myös lavatangon SM-tanssikilpailua sekä humoristista ilmatangon SM-tanssikilpailua. Tangomarkkinoiden tapahtumaympäristössä on erilaisia konsertteja, paraateja, myyntikojuja ja halutessaan voi osallistua tango-karaokeen. Tango on kotoisin Argentiinasta, mutta on kulkeutunut 1900-luvun alussa Eurooppaan. Suomalaiset ihastuivat tangoa 1900-luvun alussa ja muokkasivat siitä omanlaisensa. Suomalainen mielenlaatu ja kulttuurihistoria kuuluu suomalaisessa tangossa melankolisena pohjavireenä ja kaukokaipuuna sanoituksissa. Suurimpaan suosioon tango nousi 1960-luvulla, jolloin tangohuuma valtasi Suomen. Tunnetuimmat säveltäjät ovat Toivo Kärki ja Unto Mononen. Nykyään suomalaista tangoa tanssitaan erityisesti tanssilavoilla. Tangomarkkinat ja suomalaisten tangoinnostus on kerännyt huomiota myös ulkomailta. Tangomarkkinoille saapuu joka vuosi lehdistön edustajia joka puolelta maailmaa kirjoittamaan aiheesta artikkeleita ja kuvaamaan dokumentteja. Ja nyt annan teille oikean vastauksen Tietovisan kysymykseen. Osaatko nimetä tunnetuimman ja rakastetuimman suomalaisen tangokappaleen? Unto Monosen säveltämä ja sanoittama Satumaa on kaikista tunnetuin suomalainen tangokappale, jota on usein kutsuttu myös Suomen kansallistangoksi. Suursuosioon kappale nousi vuonna 1962 Reijo Taipaleen laulamana. Laulu alkaa sanoilla Aavan meren tuolla puolen, jossakin on maa. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Oletko sinä koskaan tanssinut tangoa? Jätä meille kommenttiosoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Sodankylän elokuvajuhlat on Suomen Lapissa Sodankylässä järjestettävä ainutlaatuinen elokuvafestivaali. Festivaali järjestetään yleensä kesäkuun alussa. Tällä kertaa tutustumme Sodankylän elokuvajuhliin. Tiedätkö, kenen elokuvaohjaajan mukaan nimetty katu löytyy Sodankylästä? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Sodankylän elokuvajuhlat perustettiin vuonna 1986 Sodankylän kunnan ja kolmen suomalaisen elokuvantekijän, Anssi Mänttärin sekä Aki ja Mika Kaurismäen yhteistyönä. Tunnettu elokuva-asiantuntija Peter von Baag on toiminut alusta alkaen festivaalin johtajana. Sodankylän elokuvajuhlat ovat tunnelmaltaan ja puitteiltaan yksi maailman ainutlaatuisimmista festivaaleista, sillä Suomen Lapissa on kesällä yötön yö, eli yölläkin on valoisaa. Maailman kuuluisimmat elokuvaohjaajat, nousevat nimet ja kansainvälinen yleisö kohtaavat keskiyön auringon alla. Festivaali on tunnettu lämminhenkisestä ilmapiiristään ja sieltä on karsittu kaikki muodollisuudet. Elokuvia näytetään festivaaleilla ympäri vuorokauden neljässä eri esityspaikassa. Vuorokauden ajalla ei ole yöttömän yön vuoksi merkitystä. Yksi festivaalien suosituimmista osuuksista ovat mykkäelokuvanäytökset elävän musiikin säästyksellä. Useita kansainvälisesti merkittäviä ja kiinnostavia elokuvantekijöitä on vieraillut festivaaleilla ja myös kansainvälinen media on kiinnostunut festivaaleista. Koska Sodankylän kunta on suhteellisen pieni, asettaa se myös rajoituksia majoituskapasiteetille. Niinpä festivaalin kävijämääräksi on vakiintunut noin 20 000 ihmistä vuosittain. Sodankylän elokuvajuhlilla ei ole kilpailuja, eikä siellä jaeta palkintoja. Näiden elokuvajuhlien keskipisteenä onkin festivaalin teeman mukaan nimenomaan elokuva, eikä cocktailkutsut tai murehtiminen muodollisuuksista. Ja nyt annan teille oikean vastauksen Tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, kenen elokuvaohjaajan mukaan nimetty katu löytyy Sodankylästä? Elokuvajuhlien innoittamana eräs Sodankylän keskustan katu on nimetty Samuel Fullerin kaduksi. Ohjaaja Samuel Fuller vieraili festivaaleilla vuonna 1986. Sodankylässä sijaitsee myös Peter von Baagin katu. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Oletko sinä käynyt elokuvafestivaaleilla? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Savonlinnan oopperajuhlat on joka kesä Savonlinnassa järjestettävä kuukauden kestävä oopperafestivaali. Oopperajuhlien tapahtuman paikkana toimii keskiaikainen Olavinlinna.
Tällä kertaa tutustumme Savonlinnan oopperajuhliin. Keskiaikaiseen Olavin linnaan liittyy paljon tarinoita. Tiedätkö, mikä puu liittyy niistä tunnetuimpaan? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Ensimmäiset Savonlinnan oopperajuhlat järjestettiin oopperalaulaja Aino Akteen toimesta vuonna 1912. Kansainvälinen oopperatahti Aktee halusi edistää suomalaista oopperakulttuuria ja vierailtoaan omien sanojensa mukaan yliluonnollisen ihanan järvimaiseman ympäröimässä Olavinlinnassa, hän halusi perustaa sinne oopperajuhlat. Oopperajuhlat päättyivät kuitenkin taloudellisiin vaikeuksiin vuonna 1930, jolloin tapahtuma hiipui 37 vuoden ajaksi. Vuonna 1967 tapahtuma aloitettiin kuitenkin uudelleen, ja nykyään siitä on kasvanut kuukauden mittainen kansainvälisesti tunnettu oopperafestivaali. Savonlinnan oopperajuhlat järjestetään keskiaikaisessa Olavinlinnassa. Savonlinnan kaupunki sijaitsee Itä-Suomessa, ja yli kolmannes kaupungin pinta-alasta muodostuu vesistöistä ja saarista. Myös 1400-luvulla rakennettu Olavinlinna sijaitsee saarella veden ympäröimänä. Puusta ja kivestä valmistettu linna on Euroopan pohjoisin keskiaikainen kivilinna. Nykyään linna on suosittu ympäri vuoden auki oleva vierailukohde. Savonlinnan oopperajuhlilla ei ole virallista pukeutumiskoodia, joten tunnelmafestivaaleilla on rentoutunut. Keskiaikainen Olavinlinna asettaa kuitenkin joitakin vaatimuksia pukeutumiselle. Linnassa saattaa kesälläkin olla viileää ja vanhan linnan käytävät ja lattiat ovat epätasaisia. Oopperajuhlilla esitetään klassisia oopperoita, kuten Taikohyilua ja Boris Godunovia, mutta myös uuden suomalaisen oopperan kantaesityksiä. Ulkomaiset oopperatalot ovat myös tehneet vierailuja Savonlinnan oopperajuhlille vuodesta 1987 alkaen. Oopperajuhlien ohjelmistossa on myös koko perheen oopperoita. Esimerkiksi kirjailija ja kuvittaja Mauri Kunnaksen lastenkirjoihin perustuvat hauskat koiramäki-oopperat kertovat koirien elämästä kuvitteellisessa 1800-luvun kylässä. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Keskiaikaiseen Olavinlinnaan liittyy paljon tarinoita. Tiedätkö, mikä puu liittyy niistä tunnetuimpaan? Olavinlinnan tarinat kertovat esimerkiksi salaisista käytävistä ja vedessä asuvista taruolennoista. Tunnettu tarina kertoo linnan muuriin haudatusta neidosta, jonka hautapaikasta on versunut pihlaja. Muurista kasvanut pihlaja on todella ollut olemassa. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Oletko sinä koskaan käynyt oopperassa? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishboard101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Maailmakylässä festivaali on Suomen suurin monikulttuurisuuteen keskittyvä tapahtuma, joka järjestetään Helsingissä aina toukokuun lopussa. Tällä oppitunnilla kerron teille, mitä kaikkea mielenkiintoista liittyy Maailmakylässä festivaaliin. Tiedätkö, kuka erittäin tunnettu ja tärkeä henkilö on Maailmakylässä festivaalien vakiovieras? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Monikulttuurinen Maailmakylässä-festivaali järjestetään aivan Helsingin keskustassa, Kaisaniemen puiston ja Rautatien torin ympäristössä. Tapahtuma pohjautuu 1980-luvulle järjestettyihin kansalaistoimintaa esitelleisiin mahdollisuuksien tori-nimisiin tapahtumiin, joita järjestettiin ja järjestetään yhä ympäri Suomea. Helsingin mahdollisuuksien torista kasvoi ensimmäinen täysimittainen Maailmakylässä-festivaali vuonna 1995. Ilmaisella festivaalilla ihmiset voivat tutustua maailman eri kulttuureihin monin eri tavoin. Koska festivaali on Helsingin keskustassa, sinne pääsee kulkemaan hyvin junalla, raitiovaunulla, metrolla ja linja-autolla. Festivaaleilla on vuosittain vaihtuva teema, jonka ympärille järjestetään ohjelmaa. Teemoja ovat olleet muun muassa ilmasto, demokratia, ihmisoikeudet ja eri maanosien kulttuurit. Maailmakylässä festivaali tarjoaa värikkään ja monipuolisen kattauksen eri maiden kulttuuriin. Ohjelmistaan kuuluu etnomusiikki, pop- ja rock-konserttien lisäksi tanssiesityksiä, teatteria, työpajoja, kursseja, luentoja ja paneelikeskusteluja. Myös lapsille on runsas valikoima omaa ohjelmaa. Yksi festivaalien suosituimmista elementeistä on ruokakojut, joista saa ruokaa eri puolilta maailmaa.
Maailmakylässä-festivaali järjestetään suurilta osin vapaaehtoisten voimin. Suuri joukko vapaaehtoisia työskentelee muun muassa kuljettajina, rakentajina, oppaina, myyjinä ja siivoajina. Ja nyt annan teille oikean vastauksen Tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, kuka erittäin tunnettu ja tärkeä henkilö on Maailmakylässä-festivaalien vakiovieras? Tunnettu suomalainen poliitikko ja Suomen tasavallan 11. presidentti Tarja Halonen vierailee festivaaleilla usein. Kansainväliseen järjestötoimintaan itsekin osallistunut presidentti Halonen toteaa festivaalien olevan eksoottinen, ekologinen ja mieltä avartava matka maailman eri puolille. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Järjestetäänkö sinun kotikaupungissasi monikulttuurisia festivaaleja? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Ravintolapäivä on Suomesta maailmalle levinnyt ruokakarnevaali, jota vietetään 4 kertaa vuodessa. Kyseisenä päivänä kuka tahansa voi perustaa päiväksi ravintolan, kahvilan tai baarin. Tänään tutustumme ravintolapäivään. Tiedätkö, kuinka monta ravintolaa avattiin ensimmäisenä ravintolapäivänä? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Ravintolapäivä sai alkunsa helsinkiläisten ystävysten ideasta, kun he turhautuivat ravintoloiden perustamiseen liittyvään monimutkaiseen byrokratiaan. Ravintolapäivänä kuka tahansa voi pystyttää minne tahansa vapaamuotoisen ravintolan. Päivä kannustaa hauskanpitoon, yhdessä tekemiseen ja erilaisten ruoka- ja ravintolaideoiden kokeilemiseen. Ravintolapäivästä on uutisoitu laajasti ympäri maailmaa ja siitä onkin tullut kansainvälinen ilmiö. Nykyään ravintoloita avataan ravintolapäivän ajaksi sadoittain yli 15 eri maassa. Useita eri tunnustuksia ja palkintoja saanut ravintolapäivä on aktiivisesti mukana sosiaalisessa mediassa. Ravintolat listataan ravintolapäivien nettisivuille, mistä ruokavieraat voivat etsiä mielenkiintoisia kohteita. Tarkoitus on, ettei ravintolapäivän ravintoloissa mainosteta kaupallisia tuotteita tai palveluita, vaan että tuotteet ovat itse valmistettuja. Suomen ravintolapäivän ravintoloissa ei saa myydä alkoholia, sillä sen myynti ilman lupaa on kiellettyä. Tilapäisiä ravintoloita on avattu mitä mielikuvituksellisimmissa paikoissa, kuten laitureilla, autoissa, toimistoissa, puistoissa, veneissä ja parvekkeilla. Erikoisimpia paikkoja ovat kuitenkin varmasti kuumailmapallot, junavarikot, ullakot ja lentoasemat. Ja nyt annan teille oikean vastauksen Tietovisan kysymykseen. Tiedätkö, kuinka monta ravintolaa avattiin ensimmäisenä ravintolapäivänä? Ensimmäinen ravintolapäivä järjestettiin vuonna 2011. Idea tulevasta ravintolapäivästä kiersi tuolloin sosiaalisessa mediassa ja pop-up-ravintoloita pystytettiin tuolloin lähes 40 kappaletta, 13 eri paikkakunnalle Suomessa. Nykyään ravintoloita pystytetään lähes 2000 kappaletta eri puolille maailmaa. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Oletko koskaan osallistunut ravintolapäivään? Jätä meille kommentti osoitteeseen finishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Hei kaikki, minä olen Päivi. Siivouspäivä on 2 kertaa vuodessa järjestettävä kierrätystapahtuma, jossa kuka vain voi perustaa kirpputoriin minne vain yhden päivän ajaksi. Tällä oppitunnilla kerron teille siivouspäivästä. Osaatko arvata, missä muissa maissa Suomen lisäksi siivouspäivä on jo järjestetty? Näytämme oikean vastauksen videon lopussa. Siivouspäivän ajatuksena on tehdä kierrättämisestä hauskaa ja helppoa sekä luoda elävää ja vastuullista kaupunkikulttuuria. Tapahtuma pyrkii myös yhteisöllisyyden kasvattamiseen. Kuka tahansa voi ilmoittautua myyjäksi ja perustaa kierrätettyjen tavaroiden myyntikojun pihoille, kaduille, koteihin tai toimistoihin. Kirpputori ja vintage-tuotteiden ystäville päivä on oikea aarreaitta. Siivouspäivä järjestettiin ensimmäisen kerran toukokuussa vuonna 2012, jolloin sadat suomalaiset pystyttivät tilapäisen myyntikojun puistoihin ja pihoille. Nykyään tapahtuma järjestetään 2 kertaa vuodessa ja myyntipisteet voi rekisteröidä tapahtuman karttaan tapahtuman verkkosivuilla. Siivouspäivällä ei ole virallista järjestäjää, vaan jokainen tapahtumaan ilmoittautunut myyjä on vastuussa omasta myyntikojustaan ja jälkiensä siivoamisesta.
Helsingissä siivouspäivän ajaksi on kuitenkin järjestetty ilmaisia kierrätyspisteitä eri puolilla kaupunkia, jotka ovat kaikkien käytettävissä. Siivouspäivä on kerännyt nopeasti suosiota ja Helsingin kaupunki myönsi sille kunniamaininnan vuoden 2012 kulttuuritekona. Tapahtuman on katsottu edistävän kierrätyskulttuuria ja ekologisuutta sekä luovan yhteisöllisyyttä kaupunkilaisten välille. Siivouspäivä sai myös yleisön suosikkipalkinnon Best of Helsinki 2012 äänestyksessä. Siivouspäivään on valmistauduttu järjestämällä juuri tapahtumaa ennen siivouspäivän Etkot-tapahtuma, jonka suositussa umpelukahvilassa ja työpajoissa voi korjata ja siistiä vanhoja tavaroitaan tai valmistaa uusia tuotteita kierrätysmateriaaleista, esimerkiksi myyntiä varten. Ja nyt annan teille oikean vastauksen tietovisan kysymykseen. Osaatko arvata, missä muissa maissa Suomen lisäksi siivouspäivä on jo järjestetty? Siivouspäivän myyntipisteitä on merkitty tapahtuman kartalle jo yli 5000 kappaletta yli 100 paikkakunnalle. Kansainvälistyvän tapahtuman myyntipisteitä on ollut Suomen lisäksi muun muassa Venäjällä ja Japanissa. Miten tämä oppitunti sujui? Opitko jotain mielenkiintoista? Pidätkö sinä kirpputoreilla käymisestä? Jätä meille kommentti osoitteeseen finnishpod101.com ja nähdään taas seuraavalla oppitunnilla. Want to speak real Finnish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at finnishpod101.com. Hi guys, and welcome to finnishpod101.com. My name is Mary, and I'm here to teach you some Finnish. Today we'll learn the favorite words chosen by fans. So let's get started. Äiti. Äiti. Mother. Äiti. Mother. Minun äitini on ihana. My mother is wonderful. My mom is without a doubt one of the coolest people on earth, and without it being a cliche, she's really been an inspiration to me, like a role model. She has been studying and working her whole life, and she's so diligent, and still today she's studying and doing her doctorate degree. I'm really, really proud of her. Ankara. Ankara. Strict. Ankara. Strict. Opettaja on liian ankara. The teacher is too strict. Now, I don't think I've ever had a teacher who is too strict. I think it's good that your teacher pushes you to the limit. So, yeah. Better to be a little bit strict, right? Erilainen. Erilainen. Different. Erilainen. Different. Tämä ympäristö on hyvin erilainen. This environment is very different. I think it's healthy that your environment changes from time to time and maybe your tasks and your routines of the day are different every now and then. Keeps your mind active and you know, you don't get stuck on your tracks. So yeah, difference is good for you, right? Juoksentelisinkohan. Juoksentelisinkohan. I wonder if I should run around aimlessly. Juoksentelisinkohan. I wonder if I should run around aimlessly. Now, this is a good one, like a funny word. The basic word is juosta, which means to run, and then you add these additions to it, and then you come up with a whole other meaning for the word. Like, a kid might ask, juoksentelisinkohan tänään metsässä? It's just three words in Finnish, and in English it means, I wonder if I should run around aimlessly in the forest today. That's funny, right? Kiitos. Kiitos. Thank you. Kiitos. Thank you. Basic courtesy, you can say kiitos, or if you hear it in a spoken language, you can also say or hear kiitti, which is the same thing. But yeah, you should definitely learn this. Lohikäärme. Lohikäärme. Dragon. Lohikäärme. Dragon. Saduissa on usein lohikäärme. There's often a dragon in fairy tales. Now, do you ever wonder who came up with a specific word?
I think lohikäärme is one of those words that I would really like to know who invented it and why. Because in Finnish, the word lohikäärme, in the direct translation for it in English is salmon snake. And I don't think a dragon resembles either a salmon or a snake, so I really don't know where that word came from. Mahtavaa. Mahtavaa. Awesome. Mahtavaa. Awesome. I think it's mahtavaa that you are learning Finnish, and I think it would be even mahtavampaa, or more awesome, that you would invent a sentence using any of the words or phrases in this video. So make up a sentence of your own. That's a really fun way to learn. And write it down in the comments below, okay? Moi. Hey. Moi. Hey. Moi, or its other version, moikka, are used in spoken language, and you can't use them in like an official meeting or something, but if you're already familiar with someone, you can definitely say moi, or moikka. That's a casual word. And if you're leaving a room or a space, you can say it twice in a row to say bye-bye, so that's moi moi. Myötähäpeä. Myötähäpeä. Secondhand embarrassment. Myötähäpeä. Secondhand embarrassment. Tunsin valtavaa myötähäpeää. I felt tremendous secondhand embarrassment. Now, this is one of those weird words also. Like, you can feel myötähäpeä when, for example, a friend is doing something embarrassing and you feel embarrassed for them, like on their behalf. And that is the correct, maybe, like an explanation for myötähäpeä. Onnellinen. Onnellinen. Happy. Onnellinen. Happy. Olen niin onnellinen. I'm so happy. One of the places that I feel really, really happy is my family's summer cottage. It's in the middle of a forest. Actually, it's in the middle of nowhere, basically. There's no running water, no electricity, no cell phone reception. There's just this house and a river, a field, some forest, and a sauna, of course. We're in Finland, right? That is one of the places I really, really feel happy in. Paratiisi. Paratiisi. Paradise. Paratiisi. Paradise. Tämä on kuin paratiisi. This is like paradise. There is a really popular folk song from the 70s by Rauli Petting Someriuki, which describes this love story in a country setting, like in the middle of the nature, and that song is called Paratiisi. So maybe that tells something about the Finnish set of mind. You should listen to it. It's a great song. Rakastaa. Rakastaa. To love. Rakastaa. To love. Rakastan eläimiä. I love animals. I love my dog. She's weird. She's a Dalmatian, so she doesn't have long hair. So maybe she's a little bit cold here in the Finland from time to time. So she should have a proper fur. But I have a coat for her, and she's a really nice dog. She never runs away, even though she's not in the leash, so she's a really good girl. Uskoa. Uskoa. To believe. Uskoa. To believe. Uskotko kohtaloon? Do you believe in fate? I have a niece, she's 5 years old, and I told her that I can do magic, and she said to me, en usko sinua, which means, I don't believe you. Well, she's a smart girl. Vuorovesi. Vuorovesi. Tide. Vuorovesi. Tide. Vuorovesi nousee. The tide is rising. I don't live near the ocean, I just have lakes and rivers around me, so I never actually experienced the tide in a proper way. I should maybe pay more attention to it when I travel next time. Jäätelötötterö. Jäätelötötterö. Ice cream cone. Jäätelötötterö. Ice cream cone. Kesän ensimmäinen jäätelötötterö.
the first ice cream cone of the summer. I remember when I was a kid, I lived in this small village or town. Every summer we would have this ice cream kiosk that would open up in the beginning of the summer. It's one of my fondest childhood memories that me and my friends would go out to that ice cream shop and we would buy ice cream cones. And it always tasted so much better than buying from the supermarket. I don't know why, but it did. So guys, thank you for watching this video on favorite words chosen by fans. I hope you liked it. Have you already figured out a sentence using any of the words and phrases taught in this video? If you have, please write it in the comments section below. And if you want to learn more, please like this video or subscribe to this channel or visit finnishpod101.com to learn more. And now it's time to say thank you and bye-bye in Finnish. Kiitos ja moi moi! You just got a text message from your hotel's pickup service. What does the first number refer to? What does the first number refer to? The number in the text message refers to the customer code. Asiakasnumero. Today we're going to talk about four techniques to help you stop translating in your head and instead, start thinking in your target language. This will allow you to have conversations with ease, read smoothly, and better understand native speakers. These are four methods to help you think in a new language. Number one, surround yourself with your target language. This way, you'll be completely immersed in the language. Without realizing it, you'll learn pronunciation, sentence structures, grammar, and new vocabulary. Play music in the background while you're cooking, or have a radio station on while you study. Just use one of our endless podcasts available to you. These are easy to listen to in the background while doing other things. Number two, learn through observation. This is how we all learned our native languages as kids. Words will develop their own meanings that relate better to your target language, rather than meanings that are translated directly. Number three, speak out loud to yourself. Even if you're a little embarrassed, it forces you to listen to how you speak. It makes it much easier to spot simple grammar mistakes. Number four, practice daily. If you practice everything for only one day, you won't retain the information you learned. The brain can realistically only focus for about 30 minutes. So studying a little every day allows you to absorb better. Follow these steps and have patience. You'll soon be able to achieve your language learning goals. Just make sure to remember these four methods. Sign up for your free lifetime account. No credit card required, and you'll get the best free online resources. And start learning more every day. You just got off the train at the closest station to your friend's new house, where he's invited you to a party. Which exit should you use to get to your friend's new house?
Which exit should you use to get to your friend's new house? Although the east exit would have normally been the closest exit, it's currently under construction, so you should take the south exit instead. Käytä eteläistä uloskäyntiä. Want to speak real Finnish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at finnishpod101.com. You're checking out the hotel's facilities when you see a notice on a door. What does the notice mean? What does the notice mean? The notice reads, "No entry." Pääsy kielletty. You've decided to study a new language. So now what? Well, you want to become fluent fast, right? Here are the top 5 shortcuts to learning a language. Number 1. Create a study schedule and set some goals. Many language learners are unorganized. Creating a schedule allows you to free up time to study consistently. Goals give you motivation and something to strive for. Number 2. Make it fun. If you learn how to make your study time enjoyable, chances are you'll be more inclined to study. Watch a TV show with subtitles or listen to some music. Number 3, find a language partner. This is the best way to improve your conversation skills. It will help you gain fluency even faster and increase confidence when speaking. Number 4, use word lists to build up a solid vocabulary. This is a great way to build up your fluency, one word at a time. Luckily, we have all the word lists you need, with a range of topics, from food to love. Choose whichever language you want to study and go. Number 5, don't be afraid to make mistakes. Nothing helps you improve more than correcting your own errors. You're more likely to remember it correctly the next time around. Everyone makes mistakes. Don't be afraid to learn from them. There's no magical way to learn a new language overnight, but doing all of these can really help your learning process. And remember, if you're interested in getting on the fast track to fluency, sign up for your free lifetime account, no credit card required, and you'll get the best free online resources. Start learning now. You are exiting a train station when a big notice posted on the bulletin board catches your attention. The notice highlights permanent changes made to the train schedule. How will trains on Fridays be affected? How will trains on Fridays be affected? Trains on Fridays will now start at 6 a.m. and will end at 1 a.m. Lähtevät kello 6:00 ja päättyvät kello 1:00.
You are aboard an express train where you're about to arrive at your next destination. Suddenly, the train slows and comes to an unexpected stop clearly short of the station. There are no instructions from the conductor. Concerned, you pick up and read the emergency instructions pamphlet aboard the train. According to the pamphlet, what should you do in this situation? According to the pamphlet, what should you do in this situation? The pamphlet says that you should not attempt to exit the train because the train tracks are electrified. Instead, you should stay seated and wait for help to arrive. Pysy paikoillasi ja odota apua. Want to speak real Finnish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at finnishpod101.com. Learning a language requires a huge investment of time and often money as well. Many people are hesitant to put in the amount of effort required to become fluent. But learning a new language can be one of life's most rewarding experiences. Here are 5 reasons to learn a language. Number 1. More opportunities. A new language can open up many new doors. You're able to work in countries other than your own. Tons of employers look to hire multilingual professionals every year. Number 2, meeting new people. Get to know speakers of other languages on a more personal level. Meeting new people is one of the main reasons people begin to study a language. Making new friends is a good enough reason to start studying. Number 3, exploring a different culture. Whether you decide to live abroad or you're just taking a vacation, knowing the local language will allow you to better understand the people. This can open your eyes to not only their country, but your country as well. Learn how people view your home from their perspective. Number 4, health benefits. Studying a new language actually comes with health benefits. Keep your brain sharp by studying every day. You'll be helping your mind fight off old age and stay fresh. Number 5, discover you can do it. We've heard every excuse that people give for failing to learn a new language. Too old, not enough time, wrong genes. But you shouldn't let your excuses hold you back. You really can learn another language. You could even hold your first conversation just a few days from now. Don't make any more excuses. Just click to start speaking the language you've always wanted to learn. Sign up for your free lifetime account. No credit card required, and you'll get the best free online resources. Stop hesitating and start learning a new language now. Hi guys, and welcome to this new episode of FinnishPod101.com. My name is Mary, and I'm here to teach you some Finnish. Today we'll learn 10 phrases you always want to hear. So let's get started. Näytät hyvältä tänään. You look great today. Näytät hyvältä tänään. You look great today. Now, this is definitely something you can tell the people you know, and it makes a person feel good. You can maybe add something to it, like you can say kiva paita, which means nice shirt. And that's definitely something you can say to make a person feel good about themselves. Kaipaan sinua. I miss you. Kaipaan sinua. I miss you.
Now, you can say this to a friend or a family member or a loved one if you haven't seen someone in a long time. Another way to say the exact same thing in Finnish is to say minulla on ikävä sinua. Teit hienoa työtä. You did a great job. Teit hienoa työtä. You did a great job. Now, you can say this to your employees or your co-workers to set a really nice vibe at your workplace. And everyone wants to know that they're appreciated, so you don't have to be afraid to say it. You should actually say it more often. Tulet saamaan bonuksen loppukuusta. There will be a bonus at the end of the month. Tulet saamaan bonuksen loppukuusta. There will be a bonus at the end of the month. Now, if you're a boss and you say this sentence combined with the previous sentence together, you'll definitely be the boss of the month. So you can say, teit hienoa työtä, tulet saamaan bonuksen loppukuusta. Olet erittäin hyvä kokki. You're an excellent cook. Olet erittäin hyvä kokki. You're an excellent cook. I have a friend and I cooked macaronilaatikko for him once. Macaronilaatikko is like a macaroni casserole with minced meat. It's like the simplest food on the planet. So that he complimented me on my macaronilaatikko, that's like, he must be really hungry. Pidä tauko. Minä hoidan siivouksen tänään. Take a break. I'll do the cleaning today. Pidä tauko. Minä hoidan siivouksen tänään. Take a break. I'll do the cleaning today. Now, that would be nice to hear, right? Like, somebody would clean up after you and you can just kick back and enjoy the day. That would be awesome. Ja sinä voitat. And you win. Ja sinä voitat. And you win. When I was little and my parents would go out of town, they would bring these scratch tickets as a souvenir, and my brother would always win something, or at least it felt like it, but I would never win, so I was pretty bummed about it. Maybe I should try and buy one of those now and see if I could win some money. Olit oikeassa. You were right. Olit oikeassa. You were right. I once saw this meme that said, in a marriage, there's two people. One is always right, and the other one is the husband. I'm not sure if that's a good joke. Is it? Maybe not. Toin sinulle jotain erityistä. I brought you something special. Toin sinulle jotain erityistä. I brought you something special. When I was 16 and I was moving out of town, my friends brought me this CD, like a mixtape, that had a lot of songs that we would like to listen together. And I think that was a really, really nice gift. That was back in the beginning of the millennium, so CDs were a big thing. Budjetti on rajaton. The budget is unlimited. Budjetti on rajaton. The budget is unlimited. Unlimited budget? I've never experienced that. Have you? Maybe I should go and buy one of those scratch tickets to see if I would win something and then have an unlimited budget. So guys, thank you for watching this new episode on Finnish Part 101 on 10 phrases you always want to hear. I hope you liked it. Have you complimented anyone lately? If you have, I would love to hear it. So please tell your story in the comments section below. And if you want to learn more, please like this video and subscribe to this channel and visit finnishpod101.com to learn more. And now it's time to say thank you and bye-bye in Finnish. That's kiitos ja moi moi! You search online for the nearest bus service. What bus service does the page show? What bus service does the page show? The webpage shows a free bus service. Ilmainen bussikuljetus.
You are at a train station where you're heading to the Lost and Found office to retrieve a lost passport. According to an email you received from the train company, what things do you need to provide to the staff? What things do you need to provide to the staff? The email says that you need to present proof of identification and to pay a small fee. Henkilöllisyystodistus. Pieni maksu. To master a new language and understand everything as soon as you hear it, to read with just a quick glance and speak smoothly without thinking, you need to review. Here are our top five review tactics. Number one, listen to examples over and over again. By listening closely and often, you start to pick up the rhythm of a language, as well as correct pronunciation from a native speaker. Use our line-by-line feature that lets you both listen and read along. Use this tool to practice as much as possible. Number two, use our voice recording tool to master perfect pronunciation. Record yourself and compare it against the native speaker. If you sound different, then repeat after the native speaker until you're able to match them. Use our voice recording feature, which makes recording super easy. Number three, master your recorded conversations. Record conversations and go over them again and again. Master entire conversations and repeat them line by line. Use any of the dialogues available for download on our website. These come with transcripts of the entire conversation. Number four, use mobile devices to reinforce previously learned conversations. Constant review is the best way to progress in your language studies. Download the recorded dialogue to your mobile device and incorporate it into your music playlist. Quick reviews throughout the day effectively reinforce what you've learned. Number five, read with line-by-line notes. Read along with a native speaker to really master pronunciation and natural intonation. You should start slow at first, then slowly increase your speed. Your pronunciation will become more natural. You will also see that your ability to understand fluent speakers will greatly increase. You'll be able to improve your communication skills using these five simple review techniques. Increase your understanding of your target language. And remember, if you're interested in getting all these review tools, sign up for your free lifetime account. No credit card required, and you'll get the best free online resources. And start reviewing more every day. You are at a train station platform where you are waiting for your train. There's a small pamphlet sitting on a display case about a new train that will be introduced next year. You decide to pick up and read the pamphlet. What is the main feature and the biggest advantage of the new train?
What is the main feature and the biggest advantage of the new train? The main feature of the train is that it is propelled by magnetism. The biggest advantage is that it can reach twice the speeds of any train that runs on tracks. Junan pääominaisuus on, että se liikkuu magnetismin voimalla. Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. Everything is great. Kaikki on herkullista. Kaikki on herkullista. Excuse me, do you know where the is? Anteeksi, tiedätkö missä on? Anteeksi, tiedätkö missä on? Excuse me. Anteeksi. Anteeksi. Go straight ahead. Mene suoraan eteenpäin. Mene suoraan eteenpäin. Good afternoon. Hyvää iltapäivää. Hyvää iltapäivää. Good evening. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Good morning. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Good night. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Goodbye. Hyvästi. Hyvästi. Happy birthday. Hyvää syntymäpäivää. Hyvää syntymäpäivää. Hello. Hey. Hey. Help. Apua. Apua. Hi. Hey. Hey. Hold on. Odota. Odota. How are you? Miten voit? Miten voit? How do I get to the? Kuinka pääsen? Kuinka pääsen? How do you do? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? How do you pronounce this? Kuinka lausut tämän?
Kuinka lausut tämän? How have you been? Miten voit? Miten voit? How is it? Kuinka ken voi? Kuinka ken voi? How is your mother? Kuinka äitisi voi? Kuinka äitisi voi? How long will you stay? Kuinka kauan viivyt? Kuinka kauan viivyt? How many people are there in your family? Kuinka monta jäsentä kuuluu perheeseesi? Kuinka monta jäsentä kuuluu perheeseesi? How much is it to? Kuinka paljon maksaa? Kuinka paljon maksaa? How much is this? Paljonko tämä on? Paljonko tämä on? Näytät hyvältä tänään. You look great today. Now, this is definitely something you can tell the people you know, and it makes a person feel good. You can maybe add something to it, like you can say kiva paita, which means nice shirt. And that's definitely something you can say to make a person feel good about themselves. Ankara. Strict. Opettaja on liian ankara. The teacher is too strict. Now, I don't think I've ever had a teacher who is too strict. I think it's good that your teacher pushes you to the limit. So, yeah. Better to be a little bit strict, right? Teit hienoa työtä. You did a great job. Now, you can say this to your employees or your co-workers to set a really nice vibe at your workplace. And everyone wants to know that they're appreciated, so you don't have to be afraid to say it. You should actually say it more often. Juoksentelisinkohan? I wonder if I should run around aimlessly. Now, this is a good one, like a funny word. The basic word is juosta, which means to run. And then you add these additions to it, and then you come up with a whole other meaning for the word. Like, a kid might ask, juoksentelisinkohan tänään metsässä? It's just three words in Finnish, and in English it means, I wonder if I should run around aimlessly in the forest today. That's funny, right? Olet erittäin hyvä kokki. You're an excellent cook. I have a friend, and I cooked macaronilaatikko for him once. Macaronilaatikko is like a macaroni casserole with minced meat. It's like the simplest food on the planet. So that he complimented me on my macaronilaatikko, that's like, he must be really hungry. Lohikäärme. Dragon. Saduissa on usein lohikäärme. There's often a dragon in fairy tales. Now, do you ever wonder who came up with a specific word? I think lohikäärme is one of those words that I would really like to know who invented it and why. Because in Finnish, the word lohikäärme, in the direct translation for it in English is salmon snake. And I don't think a dragon resembles either a salmon or a snake, so I really don't know where that word came from. Ja sinä voitat. And you win. When I was little, and my parents would go out of town, they would bring these scratch tickets as a souvenir, and my brother would always win something, or at least it felt like it, but I would never win, so I was pretty bummed about it. Maybe I should try and buy one of those now and see if I could win some money? Moi. Hey. Moi, or its other version, moikka, are used in spoken language, and you can't use them in like an official meeting or something, but if you're already familiar with someone, you can definitely say moi, or moikka. That's a casual word. And if you're leaving a room or a space, you can say it twice in a row to say bye-bye, so that's moi moi. Toin sinulle jotain erityistä. I brought you something special. When I was 16 and I was moving out of town, my friends brought me this CD, like a mixtape, that had a lot of songs that we would like to listen together. And I think that was a really, really nice gift. That was back in the beginning of the millennium, so CDs were a big thing. Onnellinen. Happy.
Olen niin onnellinen. I'm so happy. One of the places that I feel really, really happy is my family's summer cottage. It's in the middle of a forest. Actually, it's in the middle of nowhere, basically. There's no running water, no electricity, no cell phone reception. There's just this house and a river, a field, some forest, and a sauna, of course. We're in Finland, right? That is one of the places I really, really feel happy in. Paratiisi. Paradise. Tämä on kuin paratiisi. This is like paradise. There is a really popular folk song from the 70s by Rauli-Petting Somerjoki, which describes this love story in a country setting, like in the middle of the nature, and that song is called Paratiisi. So maybe that tells something about the Finnish set of mind. You should listen to it, it's a great song. Rakastaa. To love. Rakastan eläimiä. I love animals. I love my dog. She's weird. She's a Dalmatian, so she doesn't have long hair. So maybe she's a little bit cold here in the Finland from time to time. So she should have a proper fur. But I have a coat for her. And she's a really nice dog. She never runs away, even though she's not in the leash. So she's a really good girl. Uskoa. To believe. Uskotko kohtaloon? Do you believe in fate? I have a niece, she's 5 years old, and I told her that I can do magic, and she said to me, en usko sinua, which means, I don't believe you. Well, she's a smart girl. Vuorovesi. Tide. Vuorovesi nousee. The tide is rising. I don't live near the ocean, I just have lakes and rivers around me, so I never actually experienced the tide in a proper way. I should maybe pay more attention to it when I travel next time. Jäätelötötterö. Ice cream cone. Kesän ensimmäinen jäätelötötterö. The first ice cream cone of the summer. I remember when I was a kid, I lived in this small village or town. Every summer we would have this ice cream kiosk that would open up in the beginning of the summer. It's one of my fondest childhood memories that me and my friends would go out to that ice cream shop and we would buy ice cream cones. And it always tasted so much better than buying from the supermarket. I don't know why, but it did. Congratulations! Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Could I have your attention, please? Saisinko huomionne, kiitos? Saisinko huomionne, kiitos? Delicious. Herkullista. Herkullista. Do you need anything? Tarvitsetko jotain? Tarvitsetko jotain? Do you speak English? Puhutteko englantia? Puhutteko englantia? Do you understand? Ymmärrätkö sinä? Ymmärrätkö sinä? Does this bus go to? Meneekö tämä bussi? Meneekö tämä bussi? Don't do it. Älä tee sitä. Älä tee sitä. Don't mention it. Eipä kestä. Eipä kestä. Don't worry. Älä huolehdi. Älä huolehdi. Want to speed up your language learning? Get access to all of our best PDF cheat sheets for free. Just click the link in the description and sign up for your free lifetime account right now. Access your free language gifts right now before they expire. Here's what you're getting this month. First, the Talking About Numbers Conversation Cheat Sheet. With this new Numbers PDF cheat sheet, you'll learn all the basic numbers, how to talk about your age, and tons more number-related phrases. Second, the How to Count to 1 Billion PDF. With this new printable ebook, you'll learn how to count from zero to a billion. Download it now for free. Third,
15 ways to learn on your commute. Want to know the best ways to learn when you're on the go? This one-minute lesson will reveal 15 new ways to learn and master languages. Fourth, want to learn how to order food in your target language? Then this one-minute lesson is for you. You'll learn the 20 most common phrases and questions you'll need at a restaurant. Fifth, want to learn the language on your phone? Then download our innovative Language 101 app for free for the Android, iPhone, and iPad. You'll learn fast and start speaking in minutes with 3 to 15 minute audio and video lessons. And finally, the deal of the month. If you want to finally master the language with lessons by real teachers and our complete language learning program, get 33% off Premium or Premium Plus with the Monster Sale. To get your gifts and language learning resources, click the link in the description below. Download them right now before they expire. In this video, you'll learn 3 reasons you're never too old to learn a language, and you'll also learn 3 ways our learning system can help people of all ages to study efficiently. Number 1, seniors have better focus. Learning a new language in your 50s or 60s may actually be easier than learning as a teenager or young adult. More mature adults can better focus on the details necessary to master a new language. Older people are also often more dedicated to their goals and put more work into achieving them. Seniors are better able to focus on completing lessons and reaching goals. There are a lot of distractions out there these days for young people. There's everything from Facebook to Instagram and all the usual drama of daily life at work and at school. Seniors are typically less concerned with these kinds of things and are better at focusing on tasks until completion. This is extremely important for language study, where regular practice and attention to detail are key. Not only are you never too old to learn, you may have some advantages over younger learners. Our language learning program has a number of special tools to make learning a new language in your 50s or 60s easy. You'll use the same resources as a tech-savvy teenager. Number 2, learning is vital to healthy and happy living. Learning is actually vital to your health. Doing things like playing word games, doing puzzles, and even using online platforms like Luminosity do help keep the mind nimble. But nothing compares to learning a second language in terms of health benefits for your mind. Learning another language may be one of the very best retirement hobbies you can pick up. You can also apply your second language knowledge when you travel. Number 3, there are health benefits to learning new things after the age of 60. Learning a second language increases the number of neural pathways in the brain. Forging these new neural pathways helps you code and sort the new language you are learning. In addition, there are other brain health benefits associated with learning a new language. Here's a list of benefits bilingual people can enjoy. Higher overall general intelligence, better memory and memorization skills, better perception of surroundings, better focus, concentration, and attention to detail. So, in a very real way, learning a new language is one of the best and most practical retirement hobbies you can find because it helps protect against cognitive decline as you age. Now let's talk about how our language learning program has methods to make sure you can start learning in your 50s, 60s, and beyond. Number 1, we have an intuitive, easy-to-use system. Learning in old age doesn't have to be hard or irritating. It can and should be fun. From your very first lesson, we'll make sure you're speaking fluently every day. You can start and stop each lesson as many times as you want. Study when you want, where you want, and at the pace you decide. Number 2, you'll find special tools to boost retention and performance. As we mature, learning to use the right tools is vital to getting jobs done fast and right. So, we make it easier than ever to make learning in old age fun and rewarding with a wide range of tools to boost retention and performance, including spaced repetition flashcards, so you can learn vocab fast, line-by-line audio transcripts, so you can read along with each lesson, pronunciation and accent review, instructor lesson notes, review quizzes, 2,000 core words, enough for fluency. You are truly never too old to learn, with more than 20 tools and resources to help boost learning and performance. Number 3, you'll get support every step of the way. Although you may never be too old to learn, it doesn't hurt to have a little help along the way.
Our language learning system has helped thousands of seniors learn and master a new language with help and support at every step. We offer 24/7 assistance. Just send us an email. We have dedicated language experts standing by to help you with any problem or issue you may be experiencing. There is also instructor feedback. Have specific questions about a lesson or your progress? You can directly email instructors and get direct responses to any question you may have about your studies or lessons. Or try studying with your very own instructor. Members of our exclusive Premium Plus plan not only get a custom curriculum tailored to their very own goals, they also gain access to their very own language instructor. Learning in old age isn't just a luxury. It's crucial to helping avoid the onset of Alzheimer's, dementia, and other age-related cognitive issues. Specifically, learning another language helps increase overall intelligence and improve awareness, memory, and overall cognitive function. So, not only are you never too old to learn a new language for health reasons, it's a great way to meet new people and start adventures. Want to cut your language studying time in half? In this video, you'll discover how learning a language using PDF lessons is convenient, efficient, and can help you cut your studying time nearly in half. Many people give up on their dream of learning a second language because traditional classroom instruction is too much of a hassle. Between getting to class, studying on someone else's schedule, and just the sheer expense of the books and tuition, traditional learning can be tough. Many people simply give up. Online classes are an option, but sometimes limited data plans can derail the dream of learning a new language. Fortunately, there is a solution: learning language using PDF lesson notes. Let's take a closer look at how studying language lessons in PDF format can help you reach your dream in about half the time of normal video or audio lessons. First, print all lessons and PDF tools and take them with you anywhere. Sometimes a tiny smartphone screen just isn't adequate, especially when you're trying to learn something new. The great thing about PDF lessons is that they can be quickly printed and taken anywhere after you download them. In fact, printing out lessons in PDF format can actually save you time when compared to going through the material on a smartphone with a small screen, even with the extra printing time. Second, they're a great study tool to boost retention and mastery. Studying video or audio lessons online is a great way to learn a language because students can play and rewind sections as many times as needed until the lesson is mastered. But when you review the same lessons again in PDF format, an incredible thing happens. Your retention dramatically improves. Thanks to time-spaced repetition, seeing the information again in written format helps reinforce the information in your mind and improves both retention and recall. The benefits of learning a language using PDF lessons quickly add up to significant time savings for you, your data plan, and your dream of learning a new language. Third, all lessons in PDF format include in-depth instructor notes. We have thousands of HD video and audio lessons, and each one includes a PDF version with a line-by-line transcript so you can read along with the lesson as it appears online. In addition to the line-by-line transcript, all lessons include in-depth instructor notes with more information, sample sentences, explanations, and translations. The additional information and notes help you learn faster and with greater mastery than using the video or audio lessons alone. And when paired with language learning video games, video and audio lessons, or other study aids, our PDF lessons help you reach your dream of learning a new language faster and easier than many traditional classroom settings. Fourth, you can download the world's largest online collection of lessons by real instructors. Planning on going on vacation and don't know if you'll have reliable internet service? If you're learning through PDF lessons, it's not a problem. Once you download lessons in PDF format to your smartphone, PC, or favorite media device, they are yours to use and keep forever. Once downloaded, you can either print out or access your lessons in PDF format, regardless of internet access. When you consistently learn through PDF lessons, the time savings and benefits quickly compound. From quicker access to faster learning, PDF lessons can potentially reduce total study time required to learn a concept. Our PDF lessons include instructor notes and supplemental resources that help you learn faster and with less effort. Does having a study partner help you learn a language faster? For most people, having a friend or romantic partner who is a native speaker of their target language dramatically improves their ability to master the language. In this video, we'll talk about some ways to help you build relationships with people.
We'll also talk about three reasons having a native speaker partner can improve your language fluency. First, knowing a native speaker helps you better understand the culture. Knowing a native speaker gets you connected with the culture in ways that no lessons or textbooks ever could. Native speakers are better informed about the latest slang expressions and know interesting places to eat and hang out. Having a friend or partner who is a native speaker can dramatically improve your understanding of the language. In addition to language, you can learn about cultural practices, gestures, and relationships. Second, having a native speaker partner increases your exposure to the language. Practice makes perfect is a well-known expression that is certainly true for language learning. When you have a friend, romantic partner, or study buddy, you speak to them through text messages, phone calls, and basic interaction. These are all opportunities for you to practice the language. Making an effort to practice will help your vocabulary quickly expand beyond simple greetings, flirtatious words, and basic comments to deeper, more meaningful conversations. Third, a supportive partner is the best study aid you can find. We all make mistakes, especially when trying to learn a new language. But if you have a supportive partner, they can gently point out your mistakes and help you find better ways to express yourself. And if your native speaker study partner is also your romantic partner, your motivation will likely be even higher than someone who does not have a romantic relationship with a native speaker. Now, let's look at three ways our language learning program helps you learn even faster if you have a native speaker partner. First, all resources and materials are available in English and in your target language. Studying with a partner is special because it's an opportunity for both of you to learn a new language. That's why every single lesson, transcript, vocabulary list, and resource on our website is available in English and in your target language. You can learn from each other. Second, lessons are designed to help you understand and engage with culture. On our website, our focus is to help our students learn practical vocabulary and phrases that are actually used in everyday conversation. This means that from your very first lesson, you can start applying what you learn immediately. So if you want to go out to a restaurant, play games, or attend a social function with your partner, you'll have the vocabulary and phrases necessary to have a great time. Third, access to special resources dedicated to romantic phrases. If your study partner is your romantic partner, we have resources to help you communicate your feelings correctly. Our language learning program has special sections and tools to teach you love words, phrases, and cultural insights. Of course, please remember that simply being in a relationship is no substitute for studying. Communication is key to every relationship, whether romantic or not. If you fail to continue expanding your vocabulary and you stop learning the language on your own, your relationships may suffer or fizzle out. Without question, spending time with native speakers can help you dramatically improve your language proficiency. But this is no replacement for focused studying. It's essential to help facilitate better communication and master the language. Want to transform your driving time into language learning time? How much time do you spend in your car every day? 30 minutes? More than an hour? Why not put this huge amount of time to good use? Instead of just listening to the radio during your daily commute, you could be learning a new language instead. Here are three easy methods for learning a language in your car. You can put them to use right away with the help of our language learning program. First, you can listen to fun audio lessons by real teachers. Listening to lessons while in the car allows you to focus on the road as you listen and learn. In every one of our 3 to 15 minute lessons, our teachers teach you conversations, new phrases, and cultural points. Audio is the only learning medium that lets you learn and drive safely at the same time, so take advantage of all our audio lessons available. Second, you can set your lessons on autoplay and go hands-free. Our autoplay feature lets you keep your hands on the wheel without even reaching for your device. Just set your lessons to autoplay one by one with our innovative Language 101 app and never have to interrupt your focus on driving to switch to a new lesson. Third, you can repeat out loud and speak from your very first lesson. You want to speak a new language too, right? Well, you'll start learning conversations minutes into your lessons. All you have to do is listen and repeat out loud. Our teachers take you step by step through all of the words, phrases, translations, and grammar points. You're even prompted to speak out loud and repeat. The result? You understand it all and can speak your new language. Turn your commute into language learning time and have fun at the same time. Learning doesn't have to be a big commitment, like signing up for a college class. It can be fun and easy. In fact, it's as easy as pressing play. Our language learning programs will do the work for you,
And with the exposure you get while driving on your daily commute, you'll be speaking and understanding real-life language quickly. The best part? You can finally learn without even changing your schedule. So if you're ready to finally learn a new language the fast, fun, and easy way, sign up for your free lifetime account by clicking on the link in the description. Signing up takes less than 30 seconds, and you'll start speaking from your very first lesson. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a new language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. I'll see you next time. Bye! The three powerful language learning lessons you'll pick up at the gym. And today, you're going to learn 1. How to approach your goals, 2. How to find time to learn a language, and 3. Why you don't need the best possible routine or learning program. So, if you've ever spent time in the gym, you'll quickly see how similar training and language learning are. But before we move on, listen up. Here are this month's new lessons and resources. First, want to perfect your pronunciation? Then get our new pronunciation PDF cheat sheet right now. You'll learn how to sound like a native speaker and how to practice your pronunciation. Second, do you know the 7 tested ways to learn language fast? With this new ebook, you'll learn how to use our learning system to speak better, remember more words, and improve fast. Download it for free right now. Third, 20 useful phrases for a hair salon. Would you be able to get a haircut in your target language? If you said no, then this 1-minute lesson is just what you need. Fourth, 20 phrases for doing business successfully. If you're learning the language for work, this 1-minute lesson is for you. You'll learn the 20 most common greetings, phrases, and questions for business meetings. To get your free resources, click the link in the description below right now. They're yours to keep forever. Okay, let's jump into today's topic. The three powerful language learning lessons you'll pick up at the gym. The first lesson is how to approach your goals and language learning. So, why are we talking about the gym? The gym is a great example because it's filled with people working on their goals, and it gives you a snapshot of where most people are with their goals. And everyone there has one goal, to be fit. But not everyone is there yet. You have a few people that look like fitness models. Then you have around 20 or 30 people that have good, respectable physiques, the middle group. And then the rest of the people are still working their way up. It's motivating because everyone has a chance of succeeding. If you've been to the gym, you understand the importance of repetition, doing reps. A rep is the number of times you do a certain exercise. Like 15 push-ups is 15 reps of push-ups. So even people still working toward their goals have a chance of succeeding if they put in the reps. If they do a little bit a day over a long period of time, they'll get there. The process is simple. The more you do, the longer you stick with it, the more progress you make. And the same goes for learning language or any other goal in life. It's about putting in the reps a little bit a day, consistently, for a long period of time. If you want to get bigger muscles, you pick up a dumbbell and you do reps. If you want to learn more words, you do the reps. 5 new words a day. So, what can you do right now? For example, if you're using our program, just do 1 lesson a day. If you have a textbook, do 1 page a day. If you're using an app, put in 5 minutes a day. Again, everyone has a chance to succeed. They just need to put in the reps, and they need to make the time. This is where the second lesson comes in. You'll learn how to find and make time to learn a language. There's a reason the people you see at the gym daily, and especially the people you see at 10 p.m. on a Friday, are the ones with above average results. They're the most consistent. But how do they get that level of consistency? There tend to be 3 types of people. First, the people that have plenty of free time, so it's a non-issue for them. Second, the busier people. They make time regardless of what their schedule is like, meaning they show up at 1 a.m. just to fit in a session, or they cancel other plans to make time. And third, the people who have made it a habit. They're so used to going that they don't have to think about it. Ideally, you want to be in the third group with language learning. But most people fall into the second group. The truth is that to make time, they have to cancel other plans. Some wake up earlier to squeeze in a session in the a.m. Some go late at night. It's the same exact thing with language learning. You make time. The good news with language learning is you don't need to open up a lesson at 1 a.m. and put in an hour.
With our learning program, you'll get our quick but powerful 3 to 15 minute audio and video lessons. And because the lessons are short, you can easily make time. You can do a lesson on your commute or while walking somewhere. Imagine learning a quick conversation while on your way to the store. Finally, the third language learning lesson you'll learn at the gym is why you don't need the best possible routine to get results. Have you ever heard a friend say, "I have to start the right way. It has to be perfect." Well, this is a disastrous way to start anything, whether fitness or language learning. And most learners spend a lot of time worrying about starting right, instead of just starting and keeping at it. But the point is, if you start learning from a textbook and stick with it, you'll get results. You'll improve your reading, vocabulary, and grammar. Of course, it won't get you speaking. You'll only get good at what you focus on. But the fact is, you'll still make progress. Same with the gym. If you start off with bicep curls, you'll see progress in time. But at some point, you'll need to add in legs as well. You can't skip leg day. So here's what you can learn. Here's what smart beginners do. They don't look for the best way to start. They just start and keep going. And once they have a consistent routine, they start optimizing. They improve their routine. If you start taking one lesson a day and can easily maintain that routine, then you might eventually realize that you want to practice speaking. You need to shadow that lesson's conversation. So you add shadowing to your routine, and that's how you grow. Same thing with the gym. The smart beginners make sure they do their reps and come in as much as possible. And doing the basics is enough for them to build muscle. Later on, they'll start adjusting their exercises and adding new ones. But you'll never get to that point if you overthink yourself into inaction and don't build that habit. So as long as you start and continue, most starting routines and learning methods are good enough. You don't need the best possible one right now. You could have the best possible language learning program, but if you don't use it consistently, it's useless. All right, so today you learned 1, how to approach your goals, 2, how to find time to learn a language, and 3, why you don't need the best possible routine or learning program. Hey everyone, welcome to the Monthly Review. The monthly show on language learning, where you discover new learning strategies, motivational tips, study tools, and resources. By the way, all the free lessons and bonuses you're about to see can be downloaded on our website. So click the link in the description right now to sign up for your free lifetime account. Okay, today's topic is how to speak more of your target language, talking points for language learners. And today you're going to learn 1, what talking points are, 2, 5 talking points you can use to start conversations and maximize your speaking time, and 3, how to get our conversation cheat sheets so you can speak even more of your target language. And you'll find out how to get them for free. If you've always wanted to speak more in your target language, then this episode is for you. I'll get into this in just a bit. If you're like most language learners, then your number one goal is to speak more, right? You want to have fluent conversations with natives. It's a great goal to have. But for most language learners, speaking also happens to be their weakest skill. You may not know enough of the language to express yourself. You tend to run out of words and things to say. And you're just not sure how to start conversation. If you have at least one of these issues, then talking points are just what you need. Part 1, what's a talking point? A talking point is a topic that invites discussion or argument. In other words, just something to talk about. It could be about yourself, your work, your hobbies, the weather, food, or what you did this past weekend. All of these are talking points. Here's an example to help you better understand talking points. Think of a conversation you'd have with a friend. You can ask, "What did you do this weekend?" They'll reply and then ask you back. The talking point here is the weekend. Let's say your friend says they went to a restaurant. That's a natural talking point to explore next. You can ask, "What kind of restaurants do you like?" Now you've covered 2 talking points. The more talking points you have, the more you can speak. And the same goes for your target language. The only challenge is you need to know the relevant words and phrases for that topic. For example, if you want to talk about the weekend, you need to know phrases and questions like, "What did you do this weekend?" "I did this." "What about you?" In the next part, you'll discover 5 easy talking points that you can master with our learning program. Let's get into part 2. Part 2, 5 talking points you can use.
The first one is, learn how to introduce yourself in your target language. Why is this a powerful talking point? Introducing yourself is something you'll do again and again, every time you meet someone new. So learning the relevant phrases is a must. If you've done the first few lessons on our site, you can already do this. If not, then check out our absolute beginner lessons and the top 25 questions you must know lessons. You'll learn basic conversations with our quick 3 to 15 minute lessons. We'll give you the exact lines to use, along with the translations, so that you can use them in conversations. You can also use this talking point to continue a conversation. For example, if you've started with a different point, like the weather, then it makes sense to say, by the way, my name is... Talking point number two, the weather. This is a universal talking point. People like to talk or complain about the weather all over the world. In fact, just saying, it's really nice today, is enough to start a conversation with a native speaker. If you want to talk about the weather, check out our can-do lesson pathway called Can Talk About Weather. You'll find this pathway in the absolute beginner level of our lesson library. Talking point number three, compliments. Compliments are another great way to start a conversation or continue one. If you're running out of things to say, you can quickly transition and say something about their city, their country, or just, hey, I like your shirt. If you want to learn how to compliment, check out our compliments phrase list. This list is free to access for all users. If you don't know where to find it on our site, leave a comment in the comments below and we'll follow up. Point number four, ask for help. For example, you can ask for directions or about the price and let the conversation go from there. These are very basic phrases that you learn in our survival phrases lessons. If you want to strike up a quick dialogue, this is a great talking point to use. Point number five, learn phrases for transactions, like getting a room at a hotel, shopping, ordering food, or telling the taxi driver where to go. You may think that this isn't much of a talking point, but for the learners that are shy about talking to random native speakers for no reason, this is an easy way to start a dialogue. You have a good excuse. You want to buy something, so the staff will be happy to respond. Again, you learn all of these with our survival phrases lessons. Okay, let's move on to our last part. Part three, how to get our conversation cheat sheets. Lastly, I'm going to tell you how to get our collection of conversation cheat sheets for free. With these cheat sheets, you'll be able to talk about all kinds of topics: travel, hobbies, dating, family, weather, and much more, which means you can master a lot of talking points and speak more of your target language. If you'd like to get these cheat sheets, please leave us a comment in the comment section. So thank you for watching this episode of Monthly Review. Next time, we'll talk about how to double your speaking time in your target language. If you enjoyed these tips, hit the like button, share the video with anyone who's trying to learn a language, and subscribe to our channel. We release new videos every week. And if you're ready to finally learn language the fast, fun, and easy way, and start speaking from your very first lesson, get our complete learning program. Sign up for your free lifetime account right now. Click the link in the description. See you next time. Bye. Great work. Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description. Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.